Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne kokonaiskestävää suometsien hoitoa webinaariin. Eli tämän webinaarin järjestää kaksi eri hanketta. Hiiliviisas suometsähoitohanke ja sitten suometsien sadonkorjuuhanke. Eli minun nimeni on Jussi Laurila ja toimin tässä Hiiliviisas suometsän hoitohankkeessa projektipäällikkönä. Meillä on tosi hyvin väkeä tässä seminaarissa paikalla. Ilmoittautuneet oli lähes 100 ja uskon, että meille on tulos hyvä seminaari tästä. Ja tallennuksesta hosti tuossa jo kertoikin, eli webinaari tallennetaan ja tallenne löytyy sitten näiden meidän hankkeiden sivujen kautta, eli Metsäkeskuksen nettisivun kautta, kun menee hankkeeseen, niin sieltä löytyy sitten tallenne. Suometsät ovat tärkeitä meille suomalaisille ja niiden osuus on merkittävä meidän metsistä. Suometsien osuus vaihtelee maakunnittain, kun Päijät-Hämeessä soiden osuus on hieman yli 10%, niin Pohjois-Pohjanmaalla soiden osuus on jo yli 50%. Mutta myös Etelä- ja Keski-Pohjanmaa ovat suomaakuntia, joissa soiden osuus on lähes 50%. Ja kasvava suometsien puustohan toimii hiilinieluna ja tuottaa raaka-ainetta metsä- ja bioenergia-alan yrityksille, mutta viime aikoina keskustelua on sitten herättänyt tämä suometsien turve, joka myös toimii hiilinieluna, mutta voi tietyissä olosuhteissa ollakin sitten päästölähde. Annetaan kuitenkin asiantuntijoiden kertoa kohta lisää tästä suoaiheesta. Ja ohjelma etenee sillä tavalla, että hetken kuluttua suometsien käsittelyn nykytilanteesta ja tulevaisuudesta kertoo metsänhoidon asiantuntija Tatu Viitasaari Metsäkeskuksesta, jonka jälkeen kello 9.20 tutkija Harri Lindeman Luonnonvarakeskuksesta esitelmöi aiheesta talvikorjuu kausi lyhenee, milloin suometsistä voidaan korjata puuta. Seuraavaksi 9.50 vuorossa erikoistutkija Markku Saarinen Lukesta aiheella jatkuvapeitteinen kasvatus suometsän hoidossa. Ja sitten on tämä 5 minuutin tauko, jota ei tosiaan ollut siinä alkuperäisessä ohjelmassa, mutta pidetään siinä pikku breikki kuitenkin 10.20 alkaen. Sitten jatketaan 10.25 jatkuvan kasvatuksen kannattavuuden näkökulmasta, josta puhuu tutkija Pentti Niemistö Luonnonvarakeskuksesta. Ja sitten 10.45 rahoitus- ja tarkastuspäällikkö Ari Nikkola Metsäkeskuksesta puhuu lopuksi suometsiin kohdistuvasta Kemera-rahoituksesta. Ja tosiaan niin kuin hosti tuossa äsken sanoi, niin meillä on kunkin esityksen jälkeen 1-2 chattikysymystä. Ja sitten ihan vielä lopuksi kaikkien esitysten jälkeen meille on aikaa näille chattikysymyksille. Katsotaan minkä verran niitä tulee, että ehditäänkö kaikkiin vastata, mutta ainakin osaan sitten vastataan. Ja 11.30 sitten lopetellaan. Pyydän ystävällisesti alustajia pysymään aikataulussa ja nyt sitten ensimmäinen esitys voi alkaa. Eli ole hyvä, Tatu Viitasaari. Joo, ja ennen kuin Tatu aloittaa, niin tosiaan niin hyvin on osanottajat sitten oikeaan paikkaan tulleet, että suurin osa on sitten tekemisissä hyvinkin paljon näiden suometsien kanssa. Mutta ole hyvä, Tatu. Kiitoksia ja näytetään naamaa tässä sen aikaa, että alkaa esitys pyörimään. Ja tosiaan Viitasaaren Tatu ja toimin tässä läntisellä palvelualueella metsänhoidon asiantuntijan, eli täältä Kokkolasta puhun ja alue on tuonne Turkuun asti. No, aiheena on suometsien käsittelyn nykytilanne ja tulevaisuus. Ja meille kaikille on varmaan hyvinkin tullut tutuksi tämä suometsäkeskustelu, mikä on ollut erittäin
ajuakin voisi sanoa tässä viime aikoina, ja harvinaista kyllä, että noussut ihan mediassa pääotsikkotasolle, eli keskustelua on käyty vähän ristiin ja rastiin, ja pääpointti on siinä, että se pyörii tämän suometsien kestävyyden ympärillä, että suometsäthän ovat hiilinielu, mutta suometsistä tulee myös tuolta turpeen hajoamisesta hiilidioksidipäästöjä sekä vesistöpäästöjä. Täällä ollaan nyt hakemassa vähän niin kuin, että keskustelu on ollut hyvin vastakkainasettelevaa, niin haetaan ratkaisuja, että miten pystyttäisiin edetä kohti kestävämpääkin suometsäänhoitoa. No, Jussi sanoikin tästä suometsien merkityksestä, eli suometsiä on metsätalouden pinta-alasta se lähes 25%, mutta ennen kaikkea kannattaa kiinnittää huomiota tähän oikealla olevaan karttaan, eli suometsät on erittäin epätasaisesti jakautunut, kun mennään niin kuin pinta-alaa suhteen Suomessa. No, sitten vähän tarkemmin, että mitä tämä suometsät on tällä hetkellä ja miten ne on jakautunut, niin tässä on tämän läntinen Suomi, 5 maakuntaa, ja nämä tiedot on tuolta meidän metsävaratiedoista ja yksityismaiden suometsien jakautuminen kehitysluokittain, hehtaaria maakuntaa. Tästä nyt nähdään, että pinta-alat on valtavia, että Etelä-Pohjanmaa isona maakuntana, jos suomaakuntana on isoimmat pinta-alat, ja katsoo tarkemmin tätä kasvupaikkaa, niin täältä kiinnittää huomion kahteen asiaan, eli varttuneita kasvatusmetsiä on kaikkeista eniten, mutta sitten kituja joutomaata on toki myös paljon, mutta ennen kaikkea se, että nyt ollaan tuolla varttuneissa kasvatusmetsissä. No, mitä tästä sitten voidaan vetää johtopäätöksiin? Koska tuo varttuneiden kasvatusmetsien osuus on suurin, niin tarkoittaa, että uudistuskypsien suometsien osuus tulee kasvamaan. Ja tämä uudistaminen tulee koko ajan ajankohtaisemmaksi. No, sitten nähtiin, että tämä nuorten kasvatusmetsien osuus kasvaa, kun mennään pohjoiseen päin. Eli siellä on pienempää metsää johtuen, että on huonommat pohjat sekä kasvuolosuhteet. Niin tämä johtaa siihen, että siellä on myös ojitustarvetta enemmän. Ja mä palaan siihen tuossa lopuksi, että minkä takia. No, sitten nähtiin, että on näitä kituja joutomaita aika paljon. Eli ollaan menty alkuperäisessä ojituksessa liian karuille kasvupaikoille. Niin jatkossa niin nämä jätetään tämmöisten aktiivisten toimenpiteiden ulkopuolelle. Mutta toki täytyy sanoa semmoinen, että ehkä se, että kun se jätetään myös aktiivisen toiminnan ulkopuolelle, niin sekin on toimenpide, että kun puhutaan niin kuin tästä monimuotoisuudesta ja muusta, niin silloin tehdään ratkaisu siihen suhteeseen. Mutta siellähän ne kituja joutomailla metsän kasvatus ei ole taloudellisesti kannattavaa. No, mitä sitten kannattaisi tehdä? Hyvin useastihan niiden annetaan vaan olla ja ojien tukkeutua. Puita voi käydä poistamassa, jos siellä on sitä semmoista puustoa, mitä kannattaa taloudellisestikin ottaa. No, sitten on näitä mahdollisuuksia, että ennallistetaan esimerkiksi helmiohjelmasta, jos kohde on sopiva, mutta hyvin paljonhan nämä suometsät on pieniä kuvioita meillä, kun on pieniä tiloja, ja ne on siellä erillisinä muitteen sisällä. Että tämä kuva kertoo mun mielestä paljon, että tässä on oikein perinteinen näkymä keskipohjalaisesta suosta, että oikeassa laajassa lähdetään puolukkaturvekankaalta ja 100 metrin päässä se on muuttunut jäkäläturvekankaaksi, että monta kasvupaikkaa mahtuu pienelle alueelle. Eli se tuottaa omaa haastetta tähän asiaan. No, sitten vähän tästä merkityksestä maakunnittain, että miten paljon tämä suometsät merkkaa. Eli tässä on taas yksityismetsien tilavuudesta, niin erot on todella valtavia, että Keski-Pohjanmaalla, että mehän käytännössä kellutaan vähän täällä soitten keskellä, että 36% yksityismetsien puustosta on suometsistä. Ja tässä täytyy huomioida, että Keski-Pohjanmaan soista oli hyvin suuri osa vielä nuoria kasvatusmetsiä. Eli tämä puuston osuus tulee täältä kasvamaan yli 40%. Mutta taas Varsinais-Suomi, joka on tässä mun alueella yhtenä alueena, niin siellä on vain 8% puustosta suometsistä.
Ja tästä niin kuin erittäin tärkeä johtopäätös, että suometsät ovat aluetaloudellinen kysymys. Eli suometsien merkitys vaihtelee alueittain todella paljon. Esimerkiksi Keski-Pohjanmaalle ja Etelä-Pohjanmaalle niiden merkitys on todella iso. Kuitenkin jo puhutaan, että Etelä-Pohjanmaankin puustosta noin 30 miljoonaa kuutiota on tuolla suometsissä. No, sitten suometsien omistus. Koska täällä valtaosa on tekemisissä yksityismetsien puunhankinnan kanssa ja metsänomistajien, niin sen takia tämä on niin merkittävä. Tärkeimpänä availukuna mainitsin, että monesti kun käsitellään suometsiä, unohdetaan metsänomistajat, mutta pelkästään Etelä-Pohjanmaalla on 25 000 metsänomistajaa, joka omistaa yli hehtaari suota, suometsää. Ja tämähän kuvastaa sitä, että kuinka ison ja asian edessä ollaan, ja se 25 000 metsänomistajaa tarkoittaa 25 000 päätöstä, mitä Suomessa tehdään. Sitten otin tämmöisen erittäin tärkeän asian, että tämä suometsien hoidossa tarvitaan jatkossakin yhteishankkeita. Että suometsät on pitkälti ojitettu isoilla yhteishankkeilla. Nyt ollaan tullut, että tulee tämä puunkorjuu entistä ajankohtaisemmaksi, mutta tässä näkyy tämä oikeanpuolinen kuva, perinteinen pohjalainen Suomessa menee paljon tiloja, niin täällä sama minkä valinnan tämä naapurimetsänomistaja tekee, niin se vaikuttaa myös omien suometsien hoitoon, että tämmöisellä kapealla saralla, jos toinen päättää, että ei tee kunnostusojitusta, vaan pitää esimerkiksi jatkuvapeitteisellä metsän kasvatuksella oja kunnossa, ja toinen päättää tehdä ojitusmätästyksen, ja kolmas naapuri sitten kaistalle hakkuun, niin se on aikamoista yhteensovittamista, eli jatkossakin nämä toisten tilojen ne ratkaisut tulee vaikuttaa metsänomistajien, eli tämmöisiä kokonaiskestäviä hankkeita pitäisi saada, missä huomioidaan myös tämä puunkorjuu. Se on erittäin vaikea asia, varsinkin kun näkee, että tilat on kapeita ja pieniä, että miten se saadaan tehtyä taloudellisesti, mutta tämä käsittelytapojen monipuolistaminen ei poista sitä tarvetta yhteishankkeille. No sitten yksityismetsien hakkuusuunnitetta tälle 20-luvulle. Että sieltä suolta on tulossa sitä puuta aika paljon, että Etelä-Pohjanmaaltakin hakkuusuunnitteessa on yksityismettistä tuommoinen reipas 6 miljoonaa kuutiota. Tästä ihan merkille pantavaa semmoinen, että täällä on hyvin mäntyvoittoista suota, mutta kun mennään Pirkanmaallekin, esimerkiksi kuusi tukin osuus kasvaa huomattavasti, vaikka pinta-alat on pienempiä, niin siellä on parempaa suopohjaa. Mutta yksityismetsiin on tulossa huomattavat puuvarannot hakkuuseen tällä 20-luvulla. Ja esimerkiksi Keski-Pohjanmaallahan tämä määrä tulee seuraavalle, eli 2030-2039 kasvamaan, koska siellä on enemmän nuoria metsiä. Eli varannot on huomattavat. No sitten muutama sana suometsien nykytilasta. Eli tässä on taulukko Kemera-rahoituksesta, että paljonko on rahoitettu, eli kunnostusojitusta, eli määrät on laskussa. Selvä käyrä, että ollaan tuossa AMO-tavoite näkyy viimeisenä, niin määrä on ollut koko ajan tasassa laskussa. Siellä muutamia tuommoisia eroja näkyy, mutta siinä on myös näitä meidän rahoituskatkoja, jotka vaikuttaa. Mutta toinen asia, mitä suometsissä puhutaan hyvin paljon, tämä jatkuvan kasvatus. Mutta tuossa on tuo uusin luku, että siinä on kivennäismaatkin mukana, mutta 2,7% metsänkäyttöilmoituksista on vain jatkuvapeitteisiä hakkuita. Eli sanotaanko, että suometsien käsittely on vähän siinä vaiheessa, että ojituksia on tehty vähemmän, mutta myös muita toimenpiteitä, millä niitä voitaisiin vähän yrittää korvata. No sitten tämmöinen suometsien tulevaisuuden näkymä. En ole kuitenkaan fakiri, että pystyn ennustamaan tulevaisuutta, mutta tämmöisiä, miten tätä asiaa voitaisiin lähteä viemään eteenpäin. Eli meillä toi Markku Saarinen pitää ja Pentti Niemistö tästä jatkuvasta kasvatuksesta, niin otetaan täällä Suomet sitä jatkuva kasvatus hallitusti käyttöön soveltuvilla kohteilla, eli pääsääntöisesti tois valmista taimiaineista. No sitten tämä puunkorjuun vaikeudet. Tästä on Harri Lindeman kertoo tarkemmin, mutta
meillä ei talvet ole enää entisiä, että siellä suolla ei kanna. No sitten yksi tärkeä asia, että tämä puhutaan vesistö- ja ilmastopäästöistä, että avataan metsän kasvun kannalta vain välttämättömät ojat. Eli tämmöinen, kun tullaan tänne kolmos-neloskehitysluokan mettiin, niin tämä runsas puustosuus riittää pitämään tätä haihduntaa ja vedenpintaa tarpeeksi alhaalla, että se pitäisi olla siellä alle 340 sentissä pohjaveen pinnaa, että puusto kasvaa. Ja pääsääntöisesti tämmöinen iso puusto pystyy pitämään sitä, mutta tokihan ojastot on aina, että siellä voi olla yläpuolella ojitustarvetta ja muuta, mutta tekemällä tarkempia ojitussuunnitelmia ja kiinnittämällä huomiota näihin asioihin, niin pystytään tätä vähentämään tavallaan tätä määrää. Ja se on myös metsäomistajan etu, että ojitushan aina silloin turha investointi, jos siihen ei ole välttämätöntä tarvetta. No sitten tuo yksi keino on tämä tuhkalannoitus, eli saadaan tätä haihduntaa lisää ja silloin vähennettäisiin ojitustarvetta. Ja tässä myös tämä puuston tuotanto kasvaa, niin tämä on metsänomistajalle erittäin hyvä keino. Ja yleisesti teemoista tämmöinen, että luonnon monimuotoisuus, vesien suojelu tulee jatkossa korostuu entistä enemmän. Sitten sekä ennallistamismääriin on todennäköisesti tulossa kasvua. No mutta miten tätä oikein viedään käytäntöön, niin ennen kaikkea mikä on tässäkin päivässä, eli me tarvitaan ratkaisuja käytännön metsätalouteen, että mitä siellä pitää tehdä. Ja semmoisia, jotka on myös taloudellisesti kannattavia koko toimintaketjulle. No sitten, että säkin mitä tulee esityksiä näihin uusiin malleihin, niin metsäammattilaisten ja konekuskien osaaminen on avainasemassa. Eli kehittää pitää koko ketjua, että saadaan vietyä ne käytäntöön. Ja sitten mikä käytiin tuossa läpi, niin metsänomistajia on huomattava määrä, niin metsänomistajille tämä tietoisuuden lisääminen tästä suometsien hoidosta. Eli tämä koko ketju pitää saada, että paljon hyvää tehdään suometsien hoidossa ja sillä on saatu isot puuvarannot, mutta edelleen kehittämällä tätä suometsien hoitoa, vähentämällä siitä tulevia päästöjä, jos tästä saadaan entistä kestävämpää ja tätä kautta hyväksyttävämpää. Kiitoksia. Kiitoksia, Tatu. Otetaan tähän joku kysymys. Tänne on jo kysymyksiä tullut täällä. Kiitetään seminaarista ja kysytään, osaatko sanoa, paljonko vastakkainasettelussa on sitä, että osa suomalaisista haluaa, ettei osa suomalaisista saa puuta myymällä lisää rahaa? Jaa, tuohon on sen verran vaikea kysymys, että sitten ei ole tuskin tutkimuksia tehtykään, mutta kyllähän niin kuin tämä keskustelu on hyvin paljon pyörii tämän ilmasto- ja vesistöpäästöt, jotka on tässä, ja Markku avaa tätä varmaan omassa puheenvuorossaan tarkemmin, että en osaa sanoa, että kuinka paljon tässä on perinteisestä kateudesta kyse. Selvä. Sitten täällä on vähän teknisiä ongelmia. Ehkä voi koittaa poistua, sulkea rastista koko ohjelma ja palata uudelleen takaisin, josko se näkyisi, jos ei sitä saa muuten oikeaa näkymää näkyviin. Sitten on, täällä on aina on vaihtoehtona metsätilusjärjestely tilarakenteen ongelmiin ratkaisussa. Tämä nyt on ehkä kommentti sitten, ja vielä on lisää tekstiä. Ennen Metsäkeskus toteutti isoja hankkeita. Yksi lisäpointti toiminnan sirpaloitumiseen on ojitusluvat ja vesiensuojeluasiat. No, otetaan vielä nopeasti yksi tuosta. Täällä on kysymys, tämä on aika iso kysymys, mutta ala- vai yläharvennus kysytään täällä. Annetaan Markku Saarisen esittää tämä kysymys Markkuun esityksen jälkeen, että Markku menee tarkemmin näihin hakkuutapoihin omassa esityksessään. Okei, katsotaan, se voi tulla siinä varmaan Markun esityksessä. Mitään. Ole hyvä. Joo, Saarisen Markku tätä Tampereen Teiskosta. Mä otan äkkiä ton naaman tuosta pois, mutta näitte kumminkin, kuka täällä puhuu. Niin, tämä jatkuvapeitteisen kasvatuksen eri menetelmät on semmoinen, että joka
tässä mun esityksessä korostuu enemmänkin sitten tällaisena ajatusten herättäjänä, en koe voivani esittää mitään niin ihan valmiita toimenpideratkaisuja. Ehkä niitä tulee tässä sitten myöhemmin kun tämä asia tarkentuu ja saadaan tämä vesitalouteen ja ympäristövaikutuksiin liittyvä tutkimus tässä aihepiirissä niin etenee pidemmälle, niin löytyy sitten semmoisia niin kuin tutkimukseen paremmin pohjautuvia toimenpideratkaisuja selkeämmin esiteltäväksi. Mutta se, mikä tässä on niin kuin taustana, näitä otsikkokuvia, mitkä tässäkin nyt on, niin niitä jo Tatukin näytteli oma esityksen alkuun. Että meillä on korostunut nyt sitten nämä, tässä suometsätaloudessa nämä erilaiset ympäristöongelmat, jotka liittyy lähinnä ilmastokysymyksiin ja sitten vesistökuormitukseen. Nyt tässä. Niin, tästä ilmastoasiasta ensin, että kaikki tiedätte tämän maankäyttöä ja maankäytön muutosta ja metsätaloussektoria koskevan Euroopan unionin asetuksen, LULUCF-asetuksen, jonka mukaan metsämaaluokassa ojitettujen suometsien maaperä on päästölähde. Meillähän on Suomessa niin kuin hiilipäästöt kaiken kaikkiaan tästä meidän elämisestä, olemisesta ja taloudellisesta toiminnasta johtuen tuommoinen 53 miljoonaa tonnia hiilidioksidiekvivalenteiksi muutettuina. Kaikki päästöt, siis metaani, hiilidioksidi, typpioksiduuli. Ja metsäthän on meillä se suurin hiilinielu, puusto kasvaa, maaperä sitoo hiiltä noin 28 miljoonan tonin edestä, mutta samaan aikaisesti nuo ojitetut turvemaat sen takia, että ne on kuivatettu ja turve on pintaosiltaan tai tuo suon pintaturve hapekkaissa oloissa vesipinnan laskemisen vuoksi, niin sitä palaa hiilidioksidina taivaalle. Ja kun ottaa huomioon, että jonkun verran tulee myös metaania ja typpioksiduulia, niin ne kaikki muutettuna hiilidioksidiekvivalenteiksi on sellainen 7 miljoonan tonnin päästö. Se, että me ollaan kuivatettu puolet Suomen soista metsää kasvaviksi ojitusalueiksi. Eli meidän metsien nettonielu on sitten näin ollen sen verran pienempi, eli noin 21 miljoonaa tonnia nyt tämän viime vuodelle esitetty vertailu, tämä ehdotettu vertailutaso vuonna 2019 ilman puutuotteita on sitten tuo sen mukainen metsien nettonielu 21 miljoonaa tonnia. Eli ojitusalueiden kasvihuonekaasupäästöt pienentää metsien hiilinielua noin 25%. Ja nämä tulee nämä päästöt pääosin näitä kaikkein runsasravinteisimmiltä soilta. Mustikka- ja ruohoturvekankaalta, ei niinkään tämän kuvan mukaisilta varputurvekankaalta, jotka saattaa olla jopa hiilidioksidinieluja. Siis sen turpeen ja maaperän nielu voi olla positiivinen. Te tiedätte, että turve palaa hiilidioksidiksi sitä voimakkaammin, mitä syvemmällä tämä turpeen vedenpinta on. Tämä niin sanottu pohjavesisyvyys. Nyt tuossa näkyy olevan jotain outoa hämminkiä tässä kuvassa. Nämä numerot on täällä nyt ylösalaisin, ainakin minun näytöllä. Ei ole ikinä ennen ollut kuvasta nyt tässä webinaarissa. Tuossa alhaalla näkyy nyt sitten turpeen vedenpinnan taso 0-80 senttiä, eli se pohjavesisyvyys. Ja sitten pystyakselilla on sitten maaperästä vapautuva hiilidioksidi. No, nuo pallukat ja tuo regressiosuora nyt teille kertoo sitten tietysti tämä, että mitä syvemmällä vesipinnan taso on, niin sitä enemmän vapautuu hiiltä taivaalle. Se voi olla se vesipinta suolla 80 sentin syvyydellä, niin kuin tuossa graafissa. Se ei ole mikään poikkeuksellinen tilanne, että kuivana kesäpäivänä tuommoisen järeen päätehakkuuikäisen metsän puuston haihdunta on niin voimakasta, että se vetää tuon suon vesipinnan tuonne lähes metriin asti. Sitten taas vastaavasti voi olla jollain tuoreella hakkuualueella
kun haihduttava puisto on poistettu, niin nousta lähelle maanpinnan tasoa. Suurta vaihtelua on varsinkin silloin, kun meillä on tällainen kiertoaikametsätalous, jossa saavutetaan suuret puustobiomassat ennen päätehakkuuta ja sitten taas poistetaan ne kokonaan päätehakkuun myötä. No niin, tätä hiilidioksidia siis vapautuu ilmakehään. Käänteisesti sanoen sitten sitä vähemmän, mitä ylempänä vesipinta on, mutta meillä on tietty raja kumminkin, jonka jälkeen tämä vedenpinnan nousu toisaalta sitten rupeaa lisäämään muita ongelmia, ennen kaikkea vesistöpäästöjä. Sinne pääsee fosforia, typpeä ja orgaanista liuennutta hiiltä erilaisten tämmöisten turpeessa tapahtuvien pelkistysreaktioiden kautta alkaa vapautumaan sitten orgaanisessa muodossa olevaa hiiltä, joka värjää sen veden ruskeaksi. Samoin sinne tulee sitten fosfori- ja typpikuormitusta sitä enemmän. Tuossa oleva noin 30 sentin tämmöinen maaginen raja, jonka yläpuolella alkaa tapahtua ongelmallisia ilmiöitä, niin siihen kuuluu myös sitten metaanipäästöt. Eli kun suossa aina tapahtuu siellä syvällä, siellä vesipinnan alapuolella hapettomisoloissa muodostuu metaania, niin jos se suon vesipinta on alempana kuin 30 senttiä, niin se pääsee hapettumaan siinä hapekkaassa pintaturvekerroksessa ennen kuin se joutuu ilmakehään. Mutta jos tuo vesipinta on korkeammalla, niin sitä enemmän sitten, mitä ylempänä se on, niin sitä enemmän alkaa päästä ikään kuin läpi siitä systeemistä myös vapaasti metaania ilmakehään. Näin ollen tämmöinen 30 sentin syvyyden tai sitä ylempänä oleva vesipinta rupeaa sitten tuottamaan ongelmia, jos taas liian syvällä olevat lisää sen hiilen, sen turpeen palamista. Tämmöinen liukoinen orgaaninen hiili, se ruskea vetisyys, joka on vesistölle iso ongelma, niin sitä tulee sitten tällainen korkean vesipinnan tilanteessa sitä enemmän, mitä viljavammasta suosta on kysymys. Eli että kun puhutaan mustikka- ja ruohoturvekankaista, vaikkapa tuommoisesta viljavan korpikuusikon avohakkuusta, jossa poistetaan kuusikko kerralla päältä pois ja vesipinta nousee korkealle, niin siellä saattaa olla hyvinkin suuria näitä DOC-kuormituslukemia, tätä orgaanista hiiltä, joka aiheuttaa sitten vesistössä erilaisia ongelmia, niin kuin esimerkiksi happikatoja talvella ja niin edelleen. Tämä ei niinkään ole näiden karuimpien rämeiden ongelma, vaan valitettavasti juuri näiden parhaiten tuottavien ohitusalueiden viljavien mustikka- ja ruohoturvekankaiden ongelma. No niin, nyt mä oon puhunut tästä vesipinnan vaihtelun vaikutuksesta, eli että jos tässä nyt katsotaan tämmöistä lainausmerkeissä perinteistä metsän kasvatusketjua, johon sisältyy sitten avohakkuu tai vaikkapa siemenhuupuuhakkuu, joka tämän vesihydrologian näkökulmasta on ihan sama asia. Kun siellä ylipäätänsä melkein kaikki puut poistetaan, niin vesipinta nousee. Se voi nousta vaikka sinne 10 senttiin ja sitten taas vastaavasti olla ennen päätehakkuuta hyvinkin syvällä, kun puustohaidunta on voimakas. Niin tämä vaihtelualue on aika iso. Eli silloin kun ollaan syvällä, päästetään hiiltä taivaalle, ollaan korkean pohjavesipinnan tilanteessa, päästetään vesistöihin taas haitallisia aineksia ja toisaalta päästetään myös metaania taivaalle. Että kun se turpeen vedenpinta ei nyt saisi nousta liian ylös eikä toisaalta liian alas, niin löytyisikö siihen sitten jonkinlainen kompromissiratkaisu sitten metsätalouden eri menetelmien kautta sillä tavalla, että ei olisi sellaisia suurten puubiomassojen voimakkaan vai haihdunnan tilanteita, leikattaisi niitä isompia puustomääriä pois, toisaalta ei tuoteta täysin avoimia puuttomia pinta-aloja ojitusalueella, että aina olisi jonkun verran puuta ja se puustobiomassa, se haihduttava biomassa, niin rajattaisiin pienemmälle vaihtelualueelle, niin sitten myös tämä pohjavesipinnan taso rajattaisiin pienemmälle vaihtelualueelle. Tämä on nyt se teoreettinen tavoite sille, minkä takia tämmöistä jatkuvapeitteistä metsänkasvatuksen mallia ylipäätänsä on ajateltu sitten niin kuin ennen kaikkea turvemaiden metsätaloudessa sovellettavaksi.
Tämä jatkuva peitteisyys on sinällänsä ollut puheena jo ihan sanotaan yli 20 vuotta, 20 vuoden ajan siinä ja siinä näkökulmassa ympäristöjärjestöt on puhunut siitä jo kauan, että siirryttäisiin jatkuva peitteisyyteen niin kunnostusojitusten määrän minimoimiseksi, eli ylläpidetään sitä haihduntaa aina siellä ojitusalueella, jotta vesipinta pysyisi riittävän syvällä ilman ojien kunnostamista, ja tämän myötä ja tämän ansiosta ei sitten niin kuin aiheutettaisi sen kunnostusojituksen kiintoainepäästöjä. Ja nyt myöhemmin on sitten tullut tosiaan nämä muut näkökulmat voimakkaammin esille, että tässä on tämmöinen tausta tälle koko puheelle jatkuvapeitteisyyden merkityksestä ennen kaikkea ojitetuilla soilla. Nyt mä haluan puhua teille käsitteitä. En sen takia, etteikö te tietäisi esimerkiksi, että mikä on tasarakenteinen metsä tai joku muu rakenne, vaan sen takia, että me myös metsäammattilaisten piirissä puhutaan hyvin erilaisin käsittein, hyvin erilaisin ajatusmallein ja puhutaan selkeästi mun mielestä niin kuin ohi toistemme sillä tavalla, että senkin takia tässä hetkessä ajattelin ainakin kertoa sen, miten mä olen tässä nyt tätä mielessäni kaavaillut ja ainakin niin kuin ehdotuksena siitä, että millä tavalla tätä voisi yleisemmin ottaenkin ajatella. Tasarakenteinen metsä, joka nyt sitten tämmöisessä avohakkuumetsätaloudessa tai kiertoaikametsätaloudessa tai jaksolliseen kasvatukseen perustuvassa metsätaloudessa nyt sitten on sellainen, niin kuin, jota ajatellaan, että kasvatetaan tämmöisiä puuplantaaseja, niin sehän ei ole sinällänsä ihan todellisuutta. Se on yksi ääripää, niin kuin toisaalta on sitten yksi ääripää tämmöinen säännöllisen eri ikäisrakenteinen metsä, kun puhutaan jatkuvasta kasvatuksesta tai jatkuvapeitteisestä kasvatuksesta, niin usein ajatellaan sitten tämän näköistä puustorakennetta, jossa on kaikkia läpimitta ja pituus koko luokkia iloisesti sekaisin. Meillä todellisuudessa on kuitenkin tilanne se, että tässä jaksollisessa kasvatuksessa, eli avohakkuisiin tai kiertoaikametsätalouteen perustuvassa kasvatuksessakin on hyvin paljon rakennevaihtelua niissä metsissä, eli tämmöistä eri rakenteisuutta on aika paljon ihan meidän perinteisen metsätaloudenkin piirissä ollut aina. Asia ei ole kovin yksiselitteinen. Mutta mitä nyt sitten tällä jatkuvalla peitteisyydellä halutaan sitten sanoa, ainakin nyt esimerkiksi meillä luonnonvarakeskuksessa, kun me tutkitaan tämä jatkuva peitteisyyden merkitystä ojitusalueella, niin tämä säännöllinen erirakenteisuus on nyt sitten sitä, jossa niin kuin ne kaikki puut ovat, kaikki eri kokoluokat ovat edustettuna sekaisin. Ja sitten voidaan puhua myös ryhmittäisestä eri rakenteisuudesta, joka viittaa sitten ennen kaikkea kaistalle ja pienaukkohakkuilla toteutettavaan puustorakenteeseen. Tässä kuvassa, noin ylemmässä kuvassa ja alemmassa olevassa kuvassa, nämä on täsmälleen samat puut ja puuyksilöt, ne on vain ryhmitelty eri tavalla ja sen takia tuo puuston rakennevaihtelu pitää sisällään myös sitten avoimia tai hyvin pienipuustoisia kohtia, mutta kokonaisuutena ajatellaan tänne metsikkökuvio tai käsittelyalue, niin on aina jonkinlaisen peitteellisyyden omaavana, mutta se ei mene tasaisesti se peitteellisyys. Tämä täytyy nyt sitten tietysti ottaa huomioon, että kun me sovitellaan erilaista jatkuvapeitteisyyden mallia erilaisiin metsiköihin, niin että meillä on monenlaisia vaihtoehtoja tarjolla. Sitten ihan tähän meidän perinteiseen jaksolliseen kasvatukseen kuuluu yksi tämmöinen tyypillinen erirakenteisuuden muodo, jossa se erirakenteisuus on ikään kuin päällekkäin ryhmittyneenä. Että meillä on näitä kaksijaksoisia metsiä ollut aina. Alikasvuksia on hyödynnetty ja niitä on vapautettu. Se on osa tällaista peitteellistä metsätaloutta, kun otetaan vallitseva jakso, joka voi olla hyvin tasarakenteinen. Vapautetaan sillä hyvin tasarakenteinen alikasvus. Meillä on kumminkin kaksi jaksoa, jota me voidaan kasvattaa samanaikaisesti. Se kuuluu jatkuvaan peitteellisyyteen ja on aina kuulunut sitten jatkuvaan peitteellisyyteen myös tässä meidän perinteisessä metsätaloudessa.
tätä päällekkäisyyttä voi olla sitten monella tavalla ilmenevänä. Tuo alikasvus voi olla hyvin säännöllisen erirakenteinen tuon tasarakenteisen valtapuuston alla. Jälleen meillä on taas yksi uusi vaihtoehto siirtyä, sit jos me halutaan, niin myös erirakenteisen metsän tämmöisen jatkuvan kasvatuksen säännöllisen erirakenteisuuden piiriin. Tai sitten vaan vapauttaa tuo kuusikko ja myöhemmin hakata se vaikka sitten kerralla avohakkuulla ja perustaa uusi puusukupolvi. Meillä on monia eri vaihtoehtoja. Näitä kaikenlaisia rakenteita voi esiintyä hyvin pienialaisesti tämmöisenä yhdistelmärakenteina. Meillä on erilaisia pienaukko- ja säännöllisen erirakenteisuuden yhdistelmiä olemassa. Ja nythän me paljolti puhutaan tänä päivänä sillä tavalla hyvin tai niin kuin polarisoitunut tämä keskustelu, että meillä on joko avohakkuu, metsätalous tai sitten tällainen alakuvassa oleva säännöllisen erirakenteinen metsä, josta me sitten puhutaan jatkuvana kasvatuksena. Mutta näitä jatkuvan kasvatuksen tai jatkuvapeitteellisen kasvatuksen vaihtoehtoja on monia, ja tämä säännöllinen erirakenteisuus tuossa alakuvassa on vain yksi sen jatkuvapeitteisyyden ilmenemismuoto. Ja onko siinä sitten kysymys määrämittahakkuusta, joka kummittelee tämän päivän keskustelussa jatkuvasti? Se katsotaan määrämittahakkuuksi tai ne poimintahakkuu. Siinä ei osata sitten tässä kritiikissä ajatella, että mikä on niiden puiden historia, joka on jollain hakkuulla aikanaan vapautettu. Onko ne ollut tasarakenteisen metsän ränsistyneitä välipuita ja alikasvaspuista, joita on jäänyt jäljelle, vai onko ne ollut jo kauan tietynlaisessa rakennevaihtelun piirissä sillä tavalla, että ne on niin kuin elpimiskykyisiä, hyvälaatuisia puita, joita vapautetaan poimintahakkuilla. Se on kaksi eri maailmaa, ja on ihan turha näitä mennä sekoittamaan toisiinsa. Mä inhoan kaikenlaisia himmeleitä, mutta mä menin semmoisen nyt kumminkin teille tässä tekemään. Kertoo vaan sen, että tämä meidän jatkuva kasvatus tai jatkuva peitteellisyys ja avohakkuu, metsätalous tai jaksollinen kasvatus, nämä menee vahvasti päällekkäin. Meillä on aina ollut suojuspuuhakkuita, joita voidaan tänä päivänä ajatella kumpaankin metsän kasvatuksen tapaan, strategiaan kuuluvaksi. Samoin nämä alikasvokset, niin kuin mä puhuin, kaistalle hakkuita on ollut jaksollisen kasvatuksenkin piirissä, pienaukkohakkuita. Uutena on ehkä sitten tämmöinen männyn ylispuukasvatus. Ainoana voisi oikeastaan ajatella, että siemenpuuhakkuu ja avohakkuu ovat sellaisia, jotka nyt sitten ainakin tämän ojitusalueiden vesitalouden vaihteluiden rajoittamisen mielessä on sitten semmoisia, jotka on ainoina tällaisia, jotka voidaan, että ne eivät kuulu tämmöisen jatkuvapeitteellisyyden strategiaan. Kun tätä vielä sotketaan sillä tavalla, että tänä päivänä puhutaan vapaan tyylin metsätaloudesta tai muualla maailmassa on jo pitkään puhuttu any age forestrystä tai freestyle silviculture käsitteillä, niin ne pitää sisällänsä tilanteen mukaan kaikenlaisia vaihtoehtoja, joita optimoidaan sitten hakkuun suunnittelussa. Että oikeastaan tämä rajaveto on aika keinotekoinen ja hyvin veteen piirretty viiva, jos sitä tarkemmin ajattelee. No miten tämä vesipinnan taso nyt sitten toimii erilaisissa toimenpideratkaisuissa? Jos ajatellaan, että tämmöistä säännöllisen erirakenteista puustoa, niin kuin tässä yläkuvassa, niin voisi ajatella, että se vedenpinnan taso olisi aika tasaisesti jakautunut niin kuin tuolla kuviolla, että se haihduntapotentiaali, millä tuo puusto pitää yllä jotain tiettyä vedenpinnan tasoa, niin se on niin kuin kaikkialla tuon kuvion sisällä suurin piirtein tasainen. Verrattuna sitten siihen, että me harrastetaan kaistalehakkuita tai pienaukkohakkuita, jolloin se vedenpinnan taso vaihtelee sen mukaan, minkä verran milläkin kohtaa sitä puustoa päällä on. Tämä aiheuttaa nyt meille sitten tässä ojitusalueiden hydrologia- ja vesistövaikutusten ja kasvihuonekaasupäästöjen tutkimuksessa sitten tietyn ongelman, kun meidän pitäisi pystyä katsomaan se, että minkälaisella erilaisella jatkuvapeitteisyydellä sitten tuotetaan minkäkinlaisia ympäristövaikutuksia.
Me olemme nyt tähän mennessä, tutkimukset on edennyt sillä tavalla, että ollaan esimerkiksi tuotettu tämmöinen mallinnuksen kautta tämmöinen julkaisu, jossa niin kuin tämmöinen säännöllisen erirakenteinen, jossa niin kuin ne kaikki koko luokat ovat iloisesti sekaisin, että miten siinä tuo pohjavesitason vaihtelu menee erilaisilla puustomäärillä tai puusto, tässä tapauksessa pohjapinta-ala lukemilla mitattuna, niin kuin noissa punaisilla, tuossa näkyy pohjapinta-ala 6, 12, 18, 24 ja 30, sillä tavalla, että kun me ollaan eri haihduntaoloissa, eri lämpösummaoloissa, eri osissa Suomea, pohjoisin on tuossa meidän koekentillä, jota on tässä käytetty tässä mallinnuksessa, niin on tuolla ojitusalueiden metsän kasvatuksen äärirajoilla 66. leveyspiirissä, ja sitten täällä etelässä on sitten suurin osa noista kokeista. Ilmasto vaikuttaa, sarkaleveys vaikuttaa, ojasyvyys vaikuttaa, turpeen ominaisuudet vaikuttaa siihen, miten tämä vesipinnan taso vaihtelee. Ja sitten tietysti se, että kuinka paljon me poistamme sitä puuta esimerkiksi yläharvennuksella tai näillä poimintahakkuilla, mikä on se pohjapinta-ala vaihtelu siinä hakkuustrategiassa, silloin kun puumäärä on suurimmillaan ja pienimmillään, miten se vaikuttaa tuohon vesipinnan tasoon. Aika pienilläkin puustomäärillä kumminkin saavutetaan semmoinen vesipinnan taso, joka on tuolla 3-40 sentin tietämillä. Se ainakin tämän mukaan näyttää siltä, että tällainen jatkuvan kasvatuksen malli saattaisi näin tällä tavoin mitaten toimia. Eri asia sitten, miten milläkin vesipinnan tasolla sitten lähtee liikkeelle sitten erilaisissa tilanteissa näitä vaikkapa vesistölle haitallisia ainesosia. Mutta tässä jatkuva peitteisyydestä pienaukko ja kaistalehakku on semmoinen tällä hetkellä aika iso asia itse asiassa, koska tuollaista säännöllistä eri rakenteisuutta ei ainakaan niin kuin puhtaisi männiköissä ole kauhean helppo toteuttaa, mutta näitä pienaukkoja ja kaistalehakkuita kylläkin. Mikä on niin kuin suurin pienaukko tai levein kaistale ennen kuin tämä jatkuva peitteinen metsäkasvatus tämmöisen ojitusalueen vesitalouden näkökulmasta muuttuukin avohakkuun metsätaloudeksi? Onko se esimerkiksi se pienaukko, joka on 60 metriä läpimitaltaan, joka on just sit sillä rajalla, missä metsälaki määrittelee sen, että se sitten isompana muuttuu yhtäkkiä avohakkuuksi, mutta pienempänä on pienaukkohakkuuta ja jatkuva peitteellisyyttä. Metsälaki määrittelee sen hyvin kategorisesti, mutta miten sitten tuo vesipinnan taso esimerkiksi vaikkapa 20 tai 30 metrin levyisillä kaistaleilla tai sen läpimittaisella pienaukolla, miten se, kuinka laaja alue tuossa avoimen alan keskellä on semmoista, jossa se vesipinta nousee turhan korkealle, ja kuinka paljon näitä korkean vesipinnan tasoja on sitten riippuen siitä, millä tavalla me toteutetaan vaikkapa tämmöinen kaistalehakku, että mehän voidaan se toteuttaa sillä tavalla, että ei vedetäkään niin kuin perinteisessä kaistaleshakkuussa, että puolet kaistaleeksi ja sitten puolet myöhemmin ne välipuustot pois, vaan pienemmissä, kapeammina, niin kuin vaikkapa kolmessa eri osassa, jolloin aina sitä vähemmän on kerrallaan kokonaan avoimena olevaa käsittelyalueen pinta-alaa. Näin ollen me voidaan kyllä vaikuttaa tuohon vesipinnan tason vaihteluun sillä koko käsittelykuviolla. Samoin kuin me ollaan, voidaan vaikuttaa myös tuommoisen kaistaleen tai pienaukon sisäiseen puustorakenteeseen. Siellä voi olla vaikka kaksijaksoisesta metsästä kysymys tuon yhden kaistaleen sisällä. Kaistale ja pienaukkojen sisäinen rakenne voi vaihdella sillä tavalla, että me voidaan sitä noudattaa, että kaistalehakkuuta vaikkapa sillä tavalla, että meillä on sitten näissä kaistaleissa tämmöinen kaksijaksoinen koivun kuusen, alikasvuskuusen kasvatus, tai sitten, ja voidaan ylläpitää tämmöistä ryhmittäistä rakennevaihtelua hyvinkin pitkään mahdollisesti. Toisaalta me voimme kaistalle ja pienaukkohakkuiden kautta tavoitella sitten myöhemmin tämmöistä säännöllisen eri rakenteista puustoa, jota sitten aikanaan myöhemmin näiden
pienaukkohakkuiden ja välipuuston yläharvennusten kautta sitten ruvetaan ylläpitämään vähitellen tämmöisenä poimintahakkuurakenteisena, säännöllisen erirakenteisena puustona. Ainakin noin teoriassa kaikkia vaihtoehtoja voidaan ajatella. Sitten kun, jos puhutaan nyt sitten niistä erilaisista ojitusalueiden rakennetyypeistä laajemmin, niin mustikka- ja ruohoturvekankailla, joita voi esiintyä siis mäntyvaltaisina että kuusivaltaisina, niin nämä tämmöiset aidot korpityypit, niin kuin mustikka- ja ruohoturvekankaista syntyneet ojitusalueiden viljavimmat turvekankaat, niin niissä saattaa olla, ne saattaa olla hyvinkin tasarakenteisia, mutta siellä voi olla suuriakin rakennevaihteluita tästä alkuperäsuotyypistä riippuen, ja jotkut niistä tämmöisten yläharvennusten kautta voidaan vähitellen kehittää sitten säännöllisiä erirakenteisiksi. Eli meillä sitten vaan on noudatettava tässä alkuvaiheessa erilaisia siirtymävaiheen hakkuumenetelmiä, jotta me päästään siihen tavoiterakenteeseen joskus myöhemmin. Sitä aikakautta me tullaan elämään nyt pitkään, että meillä on erilaisia keskeneräisiä työmaita tuo metsässä, joita pitää sitten arvostella vähän sen mukaan, mikä on se tavoite ja tulevaisuus myöhempien hakkuiden kautta, että milloin me ollaan sitten siinä tavoitteessa, niin se ei välttämättä tapahdu ihan yhtäkkiä. Nyt tässä on ainakin mulla taas likistynyt nyt tämä kuva pahemman kerran. Meillä on sitten näitä tämmöisiä niin sanottuja sekatyypin korpia, joita tämmöisiä osittain nevapintaisia aikanaan luonnontilaisina olleena niin varsinaisia ruohoisia sarakorpia, joissa nyt sellaisia mustikka- ja ruohoturvekankaina on lähestulkoon valmiita poimintahakkuurakenteita. Niitä vaan pitää harventaa, jotta tuo uudistuminen pääsee siellä sitten tapahtumaan, mutta nyt tästä kuvasta ei kyllä saa mitään tolkkua. Niin kuin ei tästäkään, en tiedä miksi nämä on päässyt tällainen nyt muuttumaan. Tässä, tai en tiedä, miten teillä itse kullakin näkyy, mutta mulla nämä on ihan likistyneinä nyt nämä kuvat tämmöisenä puurona. Meillä on paljon kumminkin joka tapauksessa. Mitä? Näkyy tänne kohtuullisesti. Joo, mutta nämä on niin kuin mennyt sivuttain likistynyt, että nämä on tämmöisinä ohuina tikkuina vaan nämä mun puustokuvat ainakin mun näytöllä, että ei, mä en saa tästä paljonkaan selvää siitä, minkä mä oon tämän alun perin tehnyt. Meillä on tällaisia viljavia rämeitä, jotka ovat nykyään joko puolukka- tai mustikkaturvekankaita ja jälkimmäiset myös sitten kuuselle sopivia, että sellaisia siis puustoja ojitusalueelle, jotka ovat mänty- ja hieskoivuvaltaisia, siellä on paljon kuusia alikasvoksia ja jotka ovat sitten hyviä kuusen kasvupaikkoja, niin kuin nämä mustikkaturvekankaan männiköt, niin niistä voidaan kehittää tämmöisiä erirakenteisia sitten hyödyntämällä näitä alikasvoksia, mutta tuosta kuvasta nyt ei ehkä kovin saa selvää. Ja sitten lopuksi pari kolme minuuttia vielä. Joo, mä lopetan. Tässä on nyt viimeinen kuva. Et meillä sitten isompana ongelmana on nämä puhtaat, karuimmat varpu- ja karuimpien puolukkaturvekankaiden puhtaat männiköt, joissa sitten on erilaisia pienaukkoja kaistalle vaihtoehtoja ja ylispuukasvatusvaihtoehtoja, joilla näitä männiköitä voidaan sitten jonkinlaisena jatkuvapeitteisyyden malleina toteuttaa. Ja koska mulla nyt ei ole näihin hirveästi aikaa tämän enempää muutenkaan, niin mä mainostan tähän viimeiseksi tämmöisen metsätieteen aikakauskirjassa olevan artikkeli, jossa tämä mun aihesisältö, mistä mä nyt tässä puolessa tunnissa yritin siihen perehtyä niin, tai kertoa, niin se on tässä jutussa hyvinkin yksityiskohtaisesti sitten kerrottu näistä ympäristövaikutuksista lähtien ja eri vaihtoehtoja metsän kasvatuksen toteuttamiseksi, niin sieltä voitte katsoa ja miettiä, että millä tavalla näitä ehkä sitten tulevaisuudessa voidaan soveltaa ja vaikkapa jotain tämmöistä ylispuukasvatusta, josta nyt tämmöinen kuvamalli tässä, että mitä se mahdollisesti on ja miten siellä Tapion suosituksissakin on asia kuvattu, niin vaihtoehtoja on monenlaisia, niin ja kiitos teille mielenkiinnosta tässä tämä asia. Kiitos Markku esityksestä ja meillä on
Meillä on täällä paljon kysymyksiä, me ei ehdi kaikkia tähän ja vähän joudun tuota järjestystäkin tässä hyppiä, otetaan lopuksi sitten noita, täällä on isojakin kysymyksiä, niin sanotko, kommentoitko Markku vielä tuota, joka jäi vastaamatta, tämä ala- vai yläharvennuskysymys? Niin joo, useimmiten, no se nyt riippuu siis siitä, että halutaanko me siirtyä esimerkiksi vaikka semmoisesta alikasvoksellisesta puustosta, jossa alikasvus on hyödyntämiskelpoista, niin perinteisesti hän on poistettu ylispuusto kokonaan, vapautettu alikasvus, mutta sitten jos halutaan sitä hyödyntää niin jatkuvaan eri rakenteiseen metsään siirtymiseksi, niin sitten tehdään sellainen yläharvennus, jossa säästetään sitten tämmöisiä niin kuin parhaimpia, esimerkiksi yhden tukin rungosta kahden tukin rungoksi siirtyviä hyvälaatuisia puita, lisävaltapuita, otetaan niitä suurimpia puita pois ja hyvälaatuisia lisävaltapuita säästetään, vaikka mäntyjä tämmöisenä yläharvennuksena tai laatuharvennuksena ja sitten myöhemmin, että annetaan tilaa sen alikasvoksen sieltä nousta, niin tämmöinen esimerkiksi tämmöisenä yläharvennustyyppisenä hakkuuna niin kuin siirtymävaiheessa, samoin jossain kuusikoissakin voidaan toteuttaa eri rakenteisuuden siirtymiseksi niin erilaisia yläharvennusratkaisuja, mutta tämä on aika monimuotoinen kysymys, että ehkä tässä ei ehdi sen enempää, tämän enempää. Otetaan vielä tähän yksi lyhyt. Eli tässä kysytään, turpeen päästö ei siis ole mukana kokonaispäästöluvussa 50 miljoonaa tonnia. Sulla oli se kalvo siellä. Se 53 miljoonaa tonnia oli siis sellainen, mitä me kaikki päästämme yhteensä, että teollisuus, liikenne, maa- ja metsätalous, kaikki Suomen hiilidioksidipäästöt. Ja se oli niin kuin sellainen vertailutaso siihen, että paljonko meillä sitten on hiilinielu. Se 28 miljoonaa tonnia, että puolet meidän päästöistä sitoutuu vaikka metsien kasvavaan puustoon ja kivennäismaiden metsämaahan, mutta sitten sitä nielua pienentää se, että turpeesta pääsee 7 miljoonaa tonnia taas ikään kuin taivaalle, että se oli se sanoma, että suhteessa tähän Suomessa elämisen kokonaispäästöihin meillä puolet siitä sitoutuu metsiin, mutta se olisi 25% suurempi se nielu, jos tämä turve ei haihtuisi hiilidioksidina taivaalle, kun se on ojitettu. Kiitoksia. Mennään eteenpäin. Onko Harri saanut äänet kuuluviin? Onko vielä, mikä on tilanne, Harri? Nyt ainakin kuulen sieltä päin äänet, että toivottavasti tämä kuuluu sinnekin päin. Äänne kuuluu, ole hyvä. Joo, eli huomenta minunkin puolestani, Lindemanni Harri, puunkorjuututkija Lukesta ja ennen kaikkea näitä pehmosten maiden puunkorjuuta tutkinut ja tässä Suometsien sadonkorjuuprojektissa on edistetty sitten näitä Suometsien puunkorjuuta kaiken kaikkiaan, eli olin sitten näitä sanotaanko perinteisiä tai sitten näitä uusia käsittelymuotoja, niin kaiken kaikkiaan, että saataisiin suometsät hoitoon. Ja tähän otsikon kysymykseen, että milloin suometsistä voidaan korjata puuta, niin kyllähän se nyt periaatteessa puunkorjuuta voidaan tehdä suometsissä ympärivuotisesti, jos kaikki osuu kohdalleen. Onnistuneessa puunkorjuussa on kuitenkin turvemailla, siinä on hyvin monta tekijää, jos ajatellaan kantavuuden kannalta. Tietysti yhtenä isompana tekijänä on sääolosuhteet, eli totta kai se on semmoinen jokerikortti, että jos meillä on se turvemaa jäässä niin hyvin, että se kantaa koneet, niin silloin kantavuuden kannalta ei ole oikeastaan millään muulla mitään tekemistä. Jos siinä vielä on sitten sen jäätyneen suon päällä
jonkun verran lunta, niin se suojaa sitten myöskin sitä pintakerrosta. Mutta sitten jos puhutaan tästä sulamaan aikaisesta korjusta, niin sitten astuu kuvaan nämä kaikki muutkin tekijät, mitä tässä on nyt tiputeltuna. Varmaan siihen voi joku vielä keksiä jotain muuta, mutta tässä nyt on tämmöisiä kokonaisuuksia. Sääolosuhteet toki vaikuttaa sulamaan aikanakin merkittävästi. Yksi merkittävä tekijä on toki sitten hakkuutapa, eli avohakkuilla, kaistalehakkuilla on huomattavasti helpompi toimia. Siellä pystytään ajamista toteuttaa, että ajetaan periaatteessa vaan kerta kohdastaansa, jos tila on riittävästi, ja silloin pystytään toimimaan heikommin kantavissa olosuhteissa kuin sitten, jos nyt puhutaan tämmöisistä niin kuin harvennushakkuista tai tämmöisen tasaisesti eri-ikäisrakenteisen metsän hakkuusta, missä joudutaan olemaan sillä yhdellä ajouralla ja käyttäen sitä. Toinen merkittävä kokonaisuus on sitten tämä kuvion muoto, kuvion olosuhteet ja lisäksi sitten tiet ja varastopaikat. Yksi kokonaisuus on sitten liittyen tähän maaperään, puustoon ja ojitukseen. Ja yhtenä sitten vielä tämä koneiden varustelu ja kuljettajan kokonaisuus, eli se mikä siellä on toimimassa. Mutta jos nyt ajatellaan esimerkiksi viime talvea, niin tässä kun näkyy tuolla yhtenäisellä punaisella viivalla heikosti, mutta kuitenkin toi routa, kuinka routaa on ollut viime talvena, niin se on ollut hyvin, hyvin heikkoa sekä melko pohjoisessa, tässä tämä oikeanpuolimmainen on Kuhmossa, missä toki oli melko runsas lumikerros. Mutta sen lumen alla sitten on ollut käytännössä täysin sulaa koko ajan, mikä voi ne sitten kuitenkin aiheuttaa turvemaillakin melkoisia ongelmia, jos siitä lumikerroksesta mennään läpi ja siellä on märkä sula suo alla. Eikä täällä etelässä, missä lumipeitettä ei ollut, niin sielläkin on routakausi ollut hyvin, hyvin lyhyt ja sen varaan ei puunkorjuuta ole voinut tässä suunnitella. Että käytännössään sitten, jos talvikorjuu ei onnistu, niin paras ajankohta on kuivan kesän aikaan, eli se nyt sitten sääolosuhteista riippuen noin suurin piirtein juhannukselta tai kuinka toi riippuen kuinka kuiva kevät on, että kun kevät on kuivahtanut, niin sen jälkeen kesäaika elo-syyskuulle asti kokonaisuutena, että koska se on kuivannut, niin silloin on parhaat sulamaan aikaiset korjuuolosuhteet, mutta sitäkään nyt ei voi mitenkään yksityiskohtaisesti sanoa, että se on se kesäkuun tai heinäkuun viimeinen viikko, milloin on parhaat, että se voi olla se kuivin kausi sulamaan aikaankin vaikka lokakuussa jonain vuonna. Turvemaasta itsestänsä, niin sen turvemaan kantavuus on hyvin vahvasti tämän pintakerroksen varassa, missä on puitten juuret, varpujen juuret, toisaalta se varvikko siinä pinnassa vahvistaa myöskin sitä. Ja jos tämä pintakerros rikkoontuu koneen alla, niin silloin yleensä tulee hyvin nopeasti ongelmia. Eli tämä maatuva
kuollut turve, mikä siinä pinnan alla on, niin sen kantavuus on aina suhteellisen heikko. Mutta toki se vaikuttaa senkin ominaisuudet siihen, että kuinka se tuota kantaa sitten, eli tätä pintakerrosta ja sitä myöten konetta. Eli jos se on oikein märkää, ja, niin kantavuus yleensä on heikompi. Puusto kaiken kaikkiaan on erittäin merkittävässä roolissa tämän kantavuudenkin suhteen, että puusto kuivattaa ja puuston juuristokerros tai puuston juuristo on se merkittävin tekijä siinä pintakerroksen semmoisessa verkossa, mikä on, eli se vahvistaa sitä kantavuutta merkittävästi. Ja myöskin niin kuin tuossa Markunkin esityksessä tuli jo, niin tämä puuston kuivatusvaikutus on merkittävässä roolissa myöskin tämän korjuuolosuhteiden suhteen. Ja myöskin jos hakkuukertymää tulee enemmän, niin silloin saadaan myöskin hakkuutähteitä tähän ajourille enemmän, eli saadaan vahvistettua sitä ajouraa merkittävästi. Toisaalta tietysti runsaasta puustosta tulee runsas kertymä, jolloin sitten tämä metsäkuljetuksen tarve on suurempi, mikä voi sitten aiheuttaa taas runsaasti ajokertoja koko ajourille, jolloin niiden suunnitteluun pitää keskittyä entistä enemmän. Kokonaisuutena tämä pitää myöskin muistaa se, että vaikka se itse kuvio olisi korjattavissa milloin tahansa, niin myöskin se kaukokuljetus pitää pystyä hoitamaan. Eli se tieverkon, tiestön pitää olla siinä kunnossa, että ne puut saadaan sieltä leimikolta tienvarresta eteenpäin. Mutta siitä ei nyt sen enempää tässä vaiheessa tai tässä esityksessä. Mutta merkittävän pisteen tämän korjuukelpoisuuden osalta on se, että kuinka varastoja pystytään sijoittamaan. Eli aina on parempi, jos pystytään isommilla leimikoilla, mistä kertyy puuta enemmän, niin sijoittamaan varastoja useampaan paikkaan. Eli esimerkiksi tässä kuvassa, jos pystyttäisiin varastot sijoittamaan tuonne pohjoispuolella tai koillispuolella näkyvään tielenkkiin ja sen tien varteen ja toisaalta sitten myöskin tänne luoteispuolen kangasmetsäsaarekkeelle tien varteen. Ja sitten toisaalta myöskin se, että saadaan koko jaurat sijoitettua sillain, että ne tulee mielellään useammasta suunnasta sinne varastolle, eli että siinä ei ole semmoisia kuormituspiikkejä yksittäisillä urilla, koska jos ne joudutaan sijoittamaan turvemaalle, niin niissä monesti ei voida välttyä jonkinlaisilta ongelmilta. Sitten myöskin tämä kuvion koko ja muoto, että kuinka sinne pystytään suunnittelemaan sitä ajouraverkkoa. Mutta jos vaikka on pitkänmallinen kuvio, jossa pitkällä sivulla kulkee tai on tie, mikä pystytään tekemään useampi varasto, se on huomattavasti helpompi toteuttaa kuin se, että sen pitkän kuvion vaikka kapeassa tai siellä lyhyen sivun päässä on se varastopaikka, jolloin sieltä joudutaan pitkän ja pehmeän metsäkuljetusmatkan päästä tuomaan sitä puuta varastolle. Ja mahdollisesti kohtuullisen suuriakin määriä. Eli se on merkittävä tekijä tässä korjuukelpoisuuden arvioinnissa. Toisaalta sitten
myöskin ojaverkko, mikä nyt on toisaalta mahdollistanut sen puun kasvun ja toisaalta myöskin kuivattaa sitä suota, sitä korjuuta varten, niin ojat muodostaa myöskin sitten aina esteen sille metsäkoneelle ja myöskin aina semmoisen jonkinlaisen vaaran paikan, kun ojia ylitetään, niin ojien ylityksiä olisi hyvä välttää, jos vaan siihen pystytään. Ja ajourien sijoittelusta muutenkin, niin ennen kaikkea, siis toki koko ajourien raskaasti kuormitettujen urat olisi hyvä sijoittaa kantaville maille. Eli mielellään, jos vaikka tässäkin kuvassa näkyy noita kivennäismaa-saarekkeita, niin kuvion sisällä kuin kuvion ulkopuolellakin, niin niitä olisi hyvä hyödyntää ajouraverkon suunnittelussa ja varastopaikalle vievien urien käytössä. Sitten yksi merkittävä tekijä, mikä vaikuttaa ajourien suunnitteluun, on se, että jos on aiemmilla hakkuukerroilla tullut painumia vanhoille ajourille, niin ne on hyvin pitkän aikaa huomattavasti heikompia kantavuudeltaan, mitä sitten se perusturvemaa. Eli esimerkiksi tällä kuvassa näkyvällä kohteella, tämä oli meillä kokeessa tuossa lokakuussa, niin siellä oli runsaasti painumia jostain 15 vuoden takaa, niin ne oli joka kerta, kun niistä mentiin ylitte, niin siitä muodostui jonkinnäköinen ongelmakohta. Eli niiden huomioiminen myöskin on tärkeää. Puunkorjuukalustosta sen verran, että normaalit, sanotaanko keskiraskaat, mielellään 8 tai 10 pyöräiset koneet on ihan toimivia, kunhan niissä on sitten riittävän hyvä telavarustus, eli kantavat telat ja eri valmistajien telat on kehittynyt tässä viimeisten vuosien aikana erittäin paljon, eli niissä on hyviä vaihtoehtoja, mutta mielellään koneet saisi olla sitten, sanotaan näitä tässä keskiraskaassa luokassa kuitenkin niitä pienemmän pään koneita, että sitten jos mennään sinne suurimpiin koneisiin, niin niissä kokonaismassat rupeaa olemaan varsinkin sitten tämmöisen kantavalla pitkällä ja leveällä telavarustuksella, niin kokonaismassat rupeaa olemaan todella kovia, niin niiden kanssa ollaan helposti ongelmia jo ihan yksittäisellä ajokerralla jossain pehmeässä paikassa. Mutta liian pienissä koneissa tulee pienten koneiden ongelmat, eli ennen kaikkea se on kannattavuuden kannalta, ja sitten jos joudutaan toisaalta ajaan useita kertoja, niin se voi aiheuttaa myös kantavuuden kannalta ongelmia. Ja yksi merkittävä tekijä tässä turvemaallakin on tietenkin kuljettaja. Ja siinä olisi, kuljettajan pitäisi huomioida, että pystyisi käyttämään ne kantavat alueet näissä raskaammin kuormitetuissa urissa hakkuukoneen kuljettajan hakkuussa, niin kerätä se kaikki mahdolliset hakkuutähteet, mitä siitä saadaan, niin siihen ajourille koneen alle. Että se on kuitenkin se paras tapa vahvistaa sitä kantavuutta. Mutta toki jos nyt ollaan tämmöisellä kohtuullisen vähäpuustoisella rämeellä hakkuulla, niin sieltä semmoista kantavaa latvamassaa, oksamassaa, sitä on hyvin vähän ja kaiken kaikkiaan männyn
latvukset katkee hyvin nopeasti siinä ajouralla, eli niistä ei kovin suurta hyötyä ole, mutta sitten jos pystytään saamaan koivun latvuksia, kuusen oksia, niin niillä saadaan jo huomattavasti kestävämpää parannusta tähän kantavuuteen. Ja tarvittaessa sitten pitää pystyä muokkaamaan sitä ajotapaa, että jos meillä on vaikka esimerkiksi joku heikko lenkki, ajolenkki, niin kerätään sieltä mahdollisuuksien mukaan sillä yhdellä ajokerralla tai mahdollisimman vähillä ajokerroilla koko kertymä pois, eikä lähdetä keräilemään sieltä eri puutavaralajeja, jos niitä sattuu siellä olemaan erikseen. Ja tarvittaessa myöskin sitten säädetään sitä kuorman kokoa, ettei aina pyritä ottaa sitä maksimikokoa. Mutta siinäkin on sitten melkein joka tilannekohtainen ratkaisu, että se pitää kuljettajan tuntea se tilanne. Ajoura tai ajossa on syytä käyttää se koko ajouran leveys. Toki välttää niitä, että ei aivan puitten juurilta ajeta, mutta että käytetään useita eri ajolinjoja, jos meillä on siihen mahdollisuus. Ja turvemailla nyt on syytä olla hieman leveämmät ajourat, mitä ihan kivennäismaan kantavan maan hakkuissa. Ja toisaalta sitten, jos ajouria levennetään, niin lähtökohtaisesti usein turvemaapuustot on sen verran harvapuustoisia, että niissä ei sitten se ajouran leventäminen välttämättä tarkoita kuin muutaman rungon poistamista kohtuulliselta matkalta, jolloin sitten pystytään sitä ajamista tekemään huomattavasti paremmin. Ennen kaikkea hakkuutyössä, mutta myöskin sitten ajossa, niin on erittäin tärkeää välttää kääntelyä ja mutkia, että pystytään pitää ajaa mahdollisimman suoraan. Eli tässä melkein tullut mieleen, että jos lähdetään tuommoista sarkkaa ajaa, niin siinä pitäisi hakkuukoneesta ajassa siihen ojansuuntaisesti ja pistää sitten runko lukkoon, ettei sitä pääse kääntyyleen mihinkään, niin siinä olisi hyvää opetusta konekuljettajille näin karrikoiden. Eli mahdollisimman suoraan ja toisaalta sitten, että jos kun pitää kääntyä, niin käännytään sitten mieluummin loivasti, ei tehdä mitään tiukkaa 90 asteen mutkia. Ja sitten toisaalta vielä, jos tunnistetaan niitä heikosti kantavia alueita, niin vältetään niiden kuormitusta, että ajetaan niitä mahdollisesti kantavampia alueita tarvittaessa sitten vaikka kuvien ulkopuolella, jos sieltä löytyy parempaa aluetta. Ja semmoinen kaiken kaikkiaan siinä puunkorjussa on syytä olla semmoinen herkkyys mukana, että reagoidaan tilanteisiin, ettei isketä päätä seinään, vaan muokataan sitä suunnitelmaa sitten sen mukaan, mitä tulee vastaan ja jos sääolosuhteet esimerkiksi muuttuu korjuun aikana. Sitten tässä nyt webinaarin aiheena, kun on nämä metsien käsittelyn monipuolistaminen, niin se tuo myöskin uusia haasteita puunkorjuussa. Siinä tulee erilaisia korjuumenetelmiä kuljettajalle, mikä tuo haastetta. Ja se on varsinkin, jos puhutaan tästä tämmöinen tasaisesti eri-ikäisrakenteisen metsän
hakkuusta, niin siinä on vaativaa ja tietysti korjuujäljen pitäisi olla hyvä, että koska siinä on sitä pitkälle ajalle se kasvatettava puusto olemassa, mutta se myöskin tuo tämän kantavuuden kannalta, varsinkin suomailla, niin ongelmia, jos on ajatus siitä, että ajetaan toistuvasti niitä samoja uria pitkin, niin se vaatii sen, että sinne ei saa tulla juurikaan painumia, koska ne vaikuttaa sitten seuraavilla metsänkäsittelykerroilla siihen kantavuuteen. Että se olisi tietysti sitten, että mikä siinä sitten olisi semmoinen, että pystytäänkö sitä reikäisrakenteista hakkuuta toteuttaa sillain, että voisi käyttää eri ajouria eri hakkuukerroilla, mutta siinä on, se on sitten jo toisaalta myöskin sitten Markun ja muiden metsähoitomiestenkin mietittävää asiaa, että kuinka se sillain onnistuisi. Toisaalta sitten myös näistä kaistalle hakkuista, niin siinäkin on hyvä pitää mielessä, että pystytään korjaamaan ne jäljelle jäävät kaistaleet sieltä, että jos se hakataan kahdessa tai kolmessa osassa, toki aika väli on melko suuri, joka tapauksessa kymmeniä vuosia, jos siihen pidetään se vedenpinta siellä suossa kohtuullisen tasaisena. Mutta siltikin niin pitää huomioida se, että sinne ei jää sitten semmoisia kaistaleita pystyyn, mitä ei pystytä tuota sitten korjaamaan. Tässä nyt lyhykäisesti näistä suometsien korjuusta. Kiitoksia, Harri. Sitten meillä on tilanne se, että kysymyksiä on, mutta kysymyksiä ei ole piankaan tähän puunkorjuuteemaan liittyen, niin me tehdään silleen, että säästetään noita kysymyksiä sinne ihan loppuun ja nyt pidetään se pieni tauko, vähän reilu 5 minuuttia, niin tehdään sillä lailla, että pidetään nyt tauko ja palataan sitten tasan puolelta. No niin, tauko on pidetty ja jatketaan aihetta, eli kannattavuusasioista seuraavaksi sitten kertoo meille Pentti Niemistön Luonnonvarakeskuksesta. Ole hyvä, Pentti. Joo, tervetuloa vaan tauolta takaisin täällä. Tosiaan Niemistön Pentti ja Luken Seinäjoen toimipaikasta, mutta käytännössä täältä Vaasasta. Ja aiheeni on tosiaankin kannattavuus. Heti alkuun täytyy todeta, että kannattavuuden perusteeksi niin tutkittua tietoa on todella vähän. Niin kuin tiedätte ja ymmärrätte, että keskitytään nyt enemmän siihen, että tarkastellaan, minkälaisia kannattavuuteen vaikuttavia tekijöitä on olemassa, kun verrataan jatkuvaa kasvatuksesta jaksolliseen metsän kasvatukseen. Ja vähän sitten myöskin siitä kannattavuuden laskennasta. Ja tämä esitykseni perustuu paitsi omiin tarkasteluihin, niin myöskin muiden tutkijoiden tarkasteluihin. Ja mennään aiheeseen. Eli taustani on koivututkija ja aihepiiriin olen tullut oikeastaan näiden alikasvusten kautta. Ensin hieskoivikoissa Pohjanmaalla
ja Lapissa. Ja sitten myöskin kivennäismäiden männiköiden, kaksi jaksoa sitten mäntykuusimetsien kasvatusta ja ihan rauduskoivu kuusi myöskin. No ihan viime vuosina on sitten jotenkin sekaantunut myöskin näihin suometsien poimintahakkuisiin. Miten sitten jatkuva peitteisyys vaikuttaa kannattavuuteen? Suuri plussa on se, että ei ole uudistamiskuluja. Toisaalta se on suurin kysymysmerkki, että onnistuuko. Taimikonhoitokulut, mä sanoisin, että niitä on vähemmän. Usein ajatellaan, että niitä ei ole lainkaan, mutta jos taimettuminen onnistuu, niin se on ryhmittäistä ja väitän, että kyllä taimikonhoitoa tarvitaan vähemmän kuitenkin. No sitten plussia on vielä suurempi runkokoko keskimäärin hakkuissa, joka tuo säästöjä ja tuloja tulee tasaisemmin. Suuria kysymysmerkkejä on luonnontuhot. Yleinen käsitys on se, että niitä olisi vähemmän jatkuvassa kasvatuksessa, mutta juurikääpä on nimenomaan siis ongelma. Toinen kysymysmerkki on puun laatu. Siitä ei voi tällä hetkellä sanoa muuta kuin, että se on erilainen ja vaihteleva. Miinuksia aika lailla on yksimielisyyttä tutkijoilla jo siitä, että kasvu on keskimäärin pienempi jatkuvassa kasvatuksessa, koska puustoja pitää kasvattaa aika harvoin. Ja sitten lisää miinuksia tulee siitä, että kertymät per puutavaralaji on hakkuukerrottain pienemmät. Jatkuvan kasvatuksen hakkuut vaatii enemmän kuskilta, koneelta ja olosuhteilta. Ja sitten varominen, etenkin pienemmän puuston varominen, niin se lisää selvästi korjuukustannuksia. Ja ehkä hyvin suurena miinuksena on se korjuuvaurioiden lisääntyminen. Paljonko ne lisääntyy, niin se on vielä iso kysymysmerkki. Nyt ei ainakaan minun kuvassani näy pylväikköä lainkaan, mutta todetaan näistä puun tuotoksesta kasvusta, että sitä on tutkittu enemmälti ja pitemmällä ajalla vain kuusen kasvupaikoilla, kivennäismailla, viljavilla kivennäismailla. Turvemailta on kokeita on perustettu, mutta kun mitään kunnollista kasvutulosta ei vielä ole kerrottavissa. Näillä kuusen kasvupaikoilla niin tulos on sekä Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ollut jotenkin semmoinen, että noin 20% pienempi on tämä kasvu ja puun tuotos jatkuvassa kasvatuksessa. Mä ohitan nyt ajan säästämiseksi nämä kasvu- ja tuotosasiat. Totean vaan, että vaihtelua on paljon. Toisinaan se pelaa paremmin, toisinaan huonommin. Juuri näiden voimakkaiden hakkuiden takia. Ja elpyminen voi olla varsinkin kuusella niin aika hyvä. Mutta oleellista on tosiaan se, että taimettumisen kannalta ja tuon eri-ikäisyyden kehittymisen kannalta, niin puustomäärät on selvästi pienemmät kuin jaksollisessa metsän kasvatuksessa. Omia tuloksia on hiukan näistä siirtymähakkuista, eli meillä on tämmöisiä niin sanottuja ronskin harventamisen kokeita, jossa tasaikäinen varttunut metsä on hakattu paitsi normaalisti harventaen, niin sitten 50% alle harvennusmallien.
Ja taimettumistuloksia näistä ei vielä ole. On kyllä mitattu, mutta ei ole mitään julkaistu eikä laskettu. Mutta tuon ylemmän jakson, vaikka sanotaan sen varsinaisen puuston osalta, niin voi sanoa, että kuuset paransi tuommoisen voimakkaan käsittelyn jälkeen, niin kasvu on enemmän kuin männyt, mutta niitä myös toisaalta kuoli sitten enempi, että aika lailla 50-50 meni puulajien suhteen. Ja semmoisen laskelman tein, että jos sinne taimikko syntyy tämmöisen hyvin voimakkaan hakkuun jälkeen, niin sen hinnaksi tulee näiden kokeiden männiköissä noin 2000 euroa ja kuusikoissa noin 1000 euroa hehtaarilla. Et sen verran menetettiin sitten loppukiertoaikana tuon puuston kasvussa. Ja vielä se, että joskus tämmöisiä voimakkaita käsittelyitä perustellaan myöskin korkealla korkovaatimuksella, mutta kyllä nämä osoitti sen, että kannattavampaa, jos korkotasoa niin kuin nostetaan, niin kannattavampaa on tehdä aikainen avohakkuu, kun seisottaa tuommoista varttunutta puustoa liian harvana. Mutta oleellista tässä nyt on, että onnistuisiko toi siirtyminen sitten tuonne eri-ikäiskasvatuksen suuntaan. Puun laadusta. Tässä on Riikka Piispasen toteamus, että päätulos on, että laatu vaihtelee, eikä eri-ikäiskuusella ole aiemmin luultua puuaineen tiheys etua puolellaan. Eli ei voi sanoa vielä laadusta muuta kuin se vaihtelee. Ja sahatavaran, puutavara ja sahatavaran lajitteluvaatimukset lisääntyy. Sitten mennään puunkorjuun kustannuksiin, niin se on jossain, sanotaan tämmöinen poimintahakkuun kustannus, niin se on jossain varttuneen metsän harventamisen ja avohakkuun välillä, mutta ei vielä tarkemmin osaa sanoa missä siellä. Yksi näkemys on, että toistuvissa poimintahakkuissa niin pysyvät korjuurat tulee kalliiksi, koska siellä sinne ne taimet syntyy ja jos ne tuhoutuu seuraavassa hakkuussa, niin se on huono. Ja toisaalta kerpimät kasvaa myöhemmissä hakkuissa, jos tehdään uusia ajouria, mutta tämä ajourasuunnittelu on varmaan yksi, jos sitä yleensä voi tehdä, niin on aika tärkeä. No ruotsalaisten tulosten mukaan jatkuvan kasvatuksen hakkuut tulee 28% kalliimmaksi kuin tasaikäismetsätaloudessa keskimäärin. Harvennukset päätehakkuu mukaan lukien. Omia tuloksia alikasvuksen vapautuksesta, niin kuusten varominen lisäsi korjuukustannuksia. Harvennetussa männikössä 20%, harvennetussa hieskoivikossa 12% ja tiheässä koivikossa 26%. Sitten näissä harvennuksissakin, jos jo varotaan tätä alikasvusta, niin siitä sain tuloksen, jonka mukaan niin alikasvuksen varominen lisäsi harvennuksessa 40% korjuukustannusta ja sitten jos tehtiin joku voimakkaampi väljennys tai osittainen vapautus, niin 20%. Entä sitten nämä puunkorjuuvauriot, niin norjalaisen tutkimuksen mukaan noin 10-15% taimikokoa suuremmista puista vaurioituu poimintahakkuussa. Sireenin Matin mukaan 21% yli
21% ole vaurioituneita puuta, pienistä puista 28, välikokoisista 19 ja suurista 12%. Surakan tutkimuksen mukaan vaurioita syntyi saman verran kuin edellä, mutta etenkin lähellä uria vaurioita oli enemmän. Oma havaintoni oli, että suometsäkohteella semmoinen pieni pakkanen, -1, -7 astetta oli paras keli, koska kylmemmällä kuusella tuot vauriaukset vaurioituvat ja sitten taas suojakelillä irtos kuori. Tässä on nyt kuvia siitä suometsäkohteesta. Ja siinä verrattiin tämmöistä niin kuin siirtymähakkuuna tietyllä tavalla yläharvennusta, että toiveena on, että sinne alle syntyy alikasvusta jatkossa, ja sitten toinen osa oli missä oli valmis eri-ikäisrakenne. Ja yläharvennuksessa jäi 7,5 runkoa hehtaarilla, josta vaurioitui 10%. Ja poimintahakkuussa jäi 1000 runkoa hehtaarille, mutta niistä vaurioitui 25%, että vaurioitumattomia puita oli saman verran kummassakin. Ja tässä tapauksessa niin poimintahakkuu oli 32% kalliimpaa kuin avohakkuu. Ja yläharvennus 64% kalliimpaa kuin avohakkuu. Ja huomattiin, että tällä kohteella hakkuun kannalta tuo kasaus oli yllättävän haastavaa, kun tehtiin paljon monia puutavaralajeja. Tässä tapauksessa 8 eri puutavaralajeja, niin se osoittautui tosi haastavaksi. Ja korjuukustannukset oli sillä tavalla, että jos se siirretään niin kuin kantohintoihin, niin yläharvennuksista kantohintaa, tällä korjuukustannuksella kantohinnan alentamista voisi perustella 3,5 € kuutiolta ja poimintahakkuussa 2,3. Ehkä nämä on vähän alakanttiin siksi, että tämmöisen työmaan suunnittelukin on sitten kalliimpaa, että hiukan noita voi pyöristää ylöspäin. Ja sitten paljonko tämä nyt sitten metsänomistajalle maksaa se, että avohakkuun sijasta tehtäisiin tämmöinen jatkuvan kasvatuksen hakkuu, niin tässä tapauksessa laskin, että hinta oli 1,200 € hehtaarilla, kun otetaan huomioon sitten avohakkuutta seuraavat kustannukset. Eli 1,200 € metsänomistaja sijoitti siihen, että sanotaan 10 vuoden päästä hänellä on joko tämmöinen jatkuvan kasvatuksen tai eri-ikäisrakenteinen metsä ja toisaalta olisi taimikko, vajaa 10-vuotias taimikko hoidettuna, niin 1,200 € hehtaaria tuli maksamaan tämä ero. Ohitetaan nyt sitten taas nämä alikasvusten vapauttamiseen tai harventamiseen liittyvät tarkemmat tulokset, ne löytyy nyt tästä esityksestä, jos niitä joku tarvitsee. Ja siirrytään tuohon kannattavuuden laskentaan. Tässä on ensin Jari Hynysen tekemä kassavirtatarkastelu. Ohitaan sen aika nopeasti, mutta se perustuu siihen, että meillä olisi nyt semmoinen metsäalue, jossa
tehtäisiin tasaisesti. Tällainen normaali metsän käsitteen mukainen metsä, jossa tasaisesti voitaisiin tehdä 1 hehtaari kaikkia toimenpiteitä joka vuosi. Ja tämä kierto olisi sitten 65 vuotta. Tasainen kassavirta olisi tuo vajaa 2000 euroa hehtaarilla vuodessa. Ja toisaalta jatkuvassa kasvatuksessa niin käsiteltäisiin 15 vuoden välein, niin se olisi vuodessa 4,3 hehtaaria. Ja tässä nyt kassavirta oli sitten vähän pienempi. Käytettiin kantohintoina näitä jatkuvan kasvatuksen. Toisen harvennuksen kantohinnat oli yhtä suuret kuin jatkuvassa kasvatuksessa, eli noin 83% päätehakkuun kantohinnoista. Ja nämä oletukset sijoitettiin sitten näihin Luken erikokeiden tuloksiin ja lopputuloksena oli se, että tasaikäinen kasvatus tuotti keskimäärin 346 euroa hehtaarilla vuodessa ja jatkuva kasvatus 22% vähemmän. No, tämä tulee suoraan sieltä kasvu- ja tuotosluvuista käytännössä. Mutta tämmöinen normaali metsä, sehän on vain teoriaa. Että käytännössä tätä nyt voi joku, sanotaan suuri metsänomistaja laskelmissaan ehkä noudattaa, mutta käytännössä niin kannattavuutta pitää kuitenkin tarkastella metsikkötasolla ja silloin on pakko mennä tämmöiseen korkoajatteluun. Tuon edellisen tarkastelun etuhuona oli se, että siinä ei korkoa tarvitse ottaa huomioon. Pari minuuttia. Miettiä se, että mikä on se korkotaso, jota halutaan. Tässä kun korko otetaan huomioon, niin tietenkin tämä eri aikaan syntyvät kustannukset ja tulot, ne jakaantuu hyvin epätasaisesti tuossa jaksollisessa kasvatuksessa, mutta hyvin tasaisesti sitten tässä jatkuvassa kasvatuksessa, silloin kun se tapahtuu tuon ihan ne tilanteen mukaan. Mutta siinä pitää nähdä niin kuin sijoituksena tuolla alussa, tässä tapauksessa 3000 euron sijoitus siihen, että ei hakatakaan kaikkea pois, vaan jätetään se jatkuvan kasvatuksen metsä kasvamaan. Niin tässä tapauksessa tulos oli se, että noin 3% korosta tai 2-3% koron välillä oli se ero, että sitä pienemmillä koroilla kannatti tämmöinen jaksollinen ja sitä suuremmilla jatkuva kasvatus. Mutta tässä on nyt puutteena, tämä on hyvin yksinkertaistettu juttu, niin puutteena se, että eri-ikäisen vaurioita ei ole huomioitu eikä mahdollisia taimikonhoitokuluja, mutta toisaalta ei ole otettu sitä huomioon, että tässä avohakkuvaihtoehdossa meillä on 65 vuoden päästä puuton aukko ja sitten toisessa on puustoa jäljellä lähes 100 kuutiota. Eli mä diskonttasin noin paljaamman arvon ja myöskin sen puuston arvon tuolta tuonne alkuhetkeen. Ja silloin tulos kääntyi tuon eri-ikäismetsän hyväksi, kun ei oteta huomioon niitä vaurioita. Mutta kun ne otettiin huomioon sillä, että 20% vaurioituu ja seuraavassa hakkuussa poistetaan puolet vaurioituneista ja taas vaurioituu, se oli, niin silloin nämä oli yhtä kannattavia, mutta sitten kun otettiin vielä huomioon tuo 300 euron taimikonhoitokustannus, joka hakkuun yhteydessä tai sen jälkeen, niin silloin tulos kääntyikin sitten tasaiskäismetsän hyväksi.
Mutta en väitä, että tämä on mikään totuus. Tämä on tarkastelu näillä oletuksilla. Eli lopullista sanaahan tästä niin kuin saadaanko koskaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Sitten meille on tullut esityksen aikana uusia kysymyksiä. Otetaan tähän pari kysymystä. Täällä kysytään, avohakkuun jälkeen istutetaan laadultaan huipputasoa olevia taimia. Miten jatkuvassa kasvatuksessa voidaan huolehtia siitä, että taimet ovat geneettisesti yhtä laadukkaita? Ei mitenkään. Se oli lyhyt vastaus. Paikallista alkuperää olevat taimet. Täällä kysytään näistä esitysmateriaaleista, erittäin laadukkaat esitykset, saako laittaa oman hankkeen nettisivuille. Mitä esitelmän pitäjät sanoo, saako laittaa toisten hankkeiden nettisivuille nämä esitykset? Vai linkittämällä sitten meidän omien hankkeiden sivujen kautta? Tatu tässä, niin se linkitys on varmaan se oikea keino, eli tänne Hiiliviisas-hankkeen nettisivuille linkki. Okei, eli linkittämällä saa sitten, kun me lisätään ne omien hankkeiden sivulle, niin sitä saa linkittää sitä sivua sitten. Sitten vielä otetaan, onko vaurioiden lisäksi huomioitu se, että taimikko ei jatkuvan kasvatuksen kohteella välttämättä lähde kasvuun ja kehittyminen hidasta? No onhan se tietenkin sillä tavalla huomioitu, että se on näissä kasvutuloksissa ja tuotostuloksissa sitten mukana. Mutta niin kuin sanottu, niin kyllä nämä jatkuvan kasvatuksen metsän kasvutulokset, niin kyllä ne on vielä hyvin niukat ja tosiaan tietyn tyyppisistä metsistä vain, että mutta töitä tehdään kovasti, että saataisiin semmoista kattavampia tuloksia. Selvä. Sitten tehdään sillä lailla, että jätetään taas noin loput kysymykset sinne ihan lopuksi ja nyt mennään eteenpäin ja seuraavaksi Kemera-asiaa. Ari Nikkola, ole hyvä. Kuuleeko Ari? No niin, hyvää aamupäivää kaikille. Käännän tuosta hetkeksi tuon webkameran näkyviin ja päälle. Eli Ari Nikkola on nimi ja tämän läntisen palvelualueen rahoitus- ja tarkastuspäällikkö ja asemapaikka Tampere. Ja Tampereella olen tälläkin hetkellä. Laitan tuon kameran pois, se ehkä joissain tilanteissa voi hieman sotkea tuota ääntä. Tuosta napista. Eli muutama sana Kemerasta ja niistä työlajeista, jotka liittyy enemmän tähän turvemaiden metsiin. En käy kaikkia työlajeja ihan läpi, vaan enempikin vaan nämä suometsien hoitohankkeet ja tuhkalannoituksen. Ja niin kuin varmaan kaikki tietää, meillä on määräaikainen rahoituslaki, joka päättyy itse asiassa hyvin pian. Tässä on 4 viikkoa vielä aikaa. Jatkoaika tulee varmastikin, mutta virallista päätöstä siitä ei vielä ole. Tietenkin tässä seuraavan 3 vuoden aikanakin, jos ja kun jatkoaika tulee, niin lainsäädökset voi jonkun verran tällä valtioneuvoston asetustasolla muuttua. Valtioneuvoston asetuksellahan voidaan tarkentaa esimerkiksi tukitasoja tai tämän kaltaisia asioita. Mutta jos mennään ihan työlajeihin, lisätään tai poistetaan, niin silloinhan pitää sitten muuttaa jo lainpykäliä. Valtioneuvoston asetusta on tässä muutettu matkan varrella 15 vuoden jälkeen aika montakin kertaa. Viimeisin oli tämä nuorimetsähoitohankkeiden jatkoaika, mahdollisuus, jos työn viivästymisen syy on korona. Hyvin vähän käytetty sitä,
sitä ja hyvä niin, ja sekin mahdollisuus nyt poistuu. Tietenkin kun laki on määräaikainen, päättyy nyt vuodenvaihteessa, niin se tarkoittaa sitä, että jos tämän vuoden puolella tehdään nyt vaikka näitä Suometsien hoitohankkeen päätöksiä, niin niille ei voi enää jatkoaikaa sitten myöntää, koska ne on toteutettava tuonne 23 vuoden loppuun mennessä. Työlajit varmaan kaikille tuttuja, taimikko, varhaishoito, nuoren metsähoito, Suometsän hoitohanke, terveyslannoitus, metsätiet. Ja sitten eri momentilta ympäristötuki- ja luonnonhoitohankkeet ovat osa Kemeraa kyllä, mutta se raha tulee eri momentilta. Ja sitä momenttia onkin tämän hallituksen aikana lisätty. Muutoinhan Kemeran määrärahat ovat olleet hyvin vakio sieltä vuodesta 2015, eli edellisestä hallituksesta alkaen, Juha Sipilän hallituksesta alkaen on menty hyvin samanlaisella rahoituskehyksellä. Ja näillä näkymin varmaan mennään jonkun verran, ne voi olla tullaan alaspäin. Mutta ainakaan toistaiseksi mitään isoja muutoksia ei ole tapahtunut. Punainen tähti tuossa muutaman hankkeen päässä tarkoittaa sitä, että niistä pitää olla tämä hyväksytty toteutussuunnitelma ja Metsäkeskuksen päätös siitä ennen kuin tuohon työhön voidaan ryhtyä. Jos ryhdytään aikaisemmin, niin tukea ei sitten enää myönnetä. Ja terveyslannoitus eli tuhkalannoitus, kun puhutaan näin Suometsistä tai turvemaiden metsistä, on mahdollinen, jos puuston kehitys on taantuvaa ja syy siihen on nimenomaan tämä ravinne-epätasapaino. Ei esimerkiksi se, että vesitalous ei ole kunnossa, että pohjaveden pinta on liian korkealla. Jos se on se syy, niin tuhkalannoituksen tukea ei myönnetä. Myöskin metsähoidollisen tilan pitää olla vähintäänkin tyydyttävä. Tarvittaessa tietenkin ojaverkon kunnostus voidaan siis hyväksyä erikseen hanke, Suometsien hoitohanke, jossa korjataan tämä vesitalouskuntoon, ja sitten erikseen hanke, jossa tehdään tuhkalannoitus. Tämä kysymys, että milloin vesitalous on kunnossa, ei ole ihan yksiselitteinen, varmaan käynyt selville tämänkin päivän esityksestä, varsinkin tuosta Markku Saarisen esityksestä. On esitetty sitä sellaista puumäärää noin 120-130 kuutiometriä hehtaarilla. Et jos puuta on sen verran, niin pohjavesi pysyy riittävän alhaalla puuston haihdutuksen ansiosta. Mutta ihan niin yksiselitteinen se asia ei minun ymmärtääkseni ole. Et voitaisiin tuommoinen vakioluku antaa. Se, missä päin Suomea ollaan, vaikuttaa paljon. Tilanne Pohjois-Suomessa on hyvin toinen kuin eteläisessä Suomessa. Siellä vaaditaan suuremmat puumäärät. Markku Saarinen taisi mainita, että vaikuttaa myöskin turvekerroksen paksuus, turpeen laatu, puuston laatu ja tietääkseni myöskin se, että onko puusto havupuustoa, sekapuustoa, lehtipuustoa. Lukeelta tutkimustietoa on. Me olemme pyytäneet sieltä vähän tarkempaakin selvitystä ja semmoinen tässä varmaan keväällä saadaan. Tämä vesitalouskysymys tulee täällä Kemeran puolella vastaan kahdessa kohtaa. Ensinnäkin tosiaan täällä tuhkalannoitushankkeiden hyväksymispäätöksiä kun tehdään, niin vesitalouden tulee olla kunnossa, jotta tukea lannoitukseen voidaan myöntää. Ja sitten toisaalta kun puhutaan siitä Suometsien hoitohankkeista, eli vanhalla sanalla kunnostusojituksesta, niin jos siellä vesitalous on kunnossa ennen ojitusta, niin joudutaan miettimään sitä, että onko ojien avaaminen, kunnostaminen taloudellisesti tarkoituksenmukaista, eli onko se semmoinen toimenpide, mihin on mitään syytä valtion tukea myöntää. Tähänkin varmaan tässä vielä ensi vuoden puolella joudutaan miettimään vähän tarkempia speksejä. Keväällä säädös muuttui sen verran tai viime vuoden puolella, että tuota ravinne-epätasapainoa ei tarvitse enää turvemailla osoittaa, kunhan meillä on vähintään puolukkaturvekangasta vastaava ravinnetaso, eli käytännössä tilanne, jossa typpeä on riittävästi, mutta kalista ja fosforista on puutetta. Näihin ravinnearvoihin on ne omat raja-arvonsa, en niitä toki ulkoa muista. Mutta samat raja-arvot niissä on ollut niissä
analyysipapereissa, mitä aikaisemmin on tehty. Jos typpeä ei ole riittävästi, niin katsotaan, että suo on liian karu, jolloin pelkkä kaliin ja fosforin lisääminen ei riitä, pelkkä tuhkalannoitus ei näin ole taloudellisesti kannattava, järkevä toimenpide, eikä siihen tukea sitten myönnetä. Meidän alueella tämä aiheuttaa aika paljon hylkäämisiä, tämä vaatimus vähintään puolukkaturvekankasta vastaavasta ravinnetasosta, erityisesti kun mennään ylemmästä tai läntistä palvelualuetta Keski-Pohjanmaalle, Etelä-Pohjanmaan pohjoisosiin, niin siellä tämä tämmöinen isovarpuinen räme on erinomaisen yleinen suotyyppi, mutta liian karu, liian vähän typpeä, jotta voitaisiin tukituhkalannoitukseen myöntää. Ja yksityiskohtaisesti vähintään 2 hehtaaria, 1 kuvio, vähintään 0,5 hehtaaria. Voi olla siis useampia kuvioita, ei tarvitse olla edes kiinni toisessaan, kunhan 2 hehtaaria tulee täyteen. Jos on taimikko, niin vähintään tuo 0,7 metriä vakiintunut taimikko. Ja kehitysluokka on 4, tukea ei myönnetä, katsotaan, että se ei ole enää siinä vaiheessa, kun pitää enemmänkin miettiä uudistamisajankohtaa, niin lannoitus ei enää ole taloudellisesti järkevää niin, että siihen valtion tukea olisi syytä käyttää tai myöntää. Ja 30% hyväksyttävistä kustannuksista on tuki tällä hetkellä. Suometsien hoitohanke on tietenkin sitten se yleisempi, rahallisesti suurempi asia. Tuossa ensimmäisessä Tatu Viitasaaren esityksessä tulikin hyvin ilmi se, että tämä on hyvin tämmöinen maantieteellisesti eri tason kysymys, tämä suometsäkysymys, suometsien tulevaisuus, hoidon tulevaisuus. Pirkanmaalla asialla ei ole kovin paljon merkitystä lukuun ottamatta Parkanoa ja Kihniöä, jotka ovat tuolla jo Suomen selällä, mutta sitten tosiaan kun mennään Etelä-Pohjanmaalle ja Keski-Pohjanmaalle, niin kysymys on hyvinkin isosta asiasta ja myöskin metsätalouden kannalta, niin näillä tuilla on jo jonkunlainen merkitys. Täällä kun suometsien osuus on suuri ja hoitohankkeita niissä paljon tehdään. Eli suometsien hoitohanke ennestään ojitetun alueen ojaverkoston kunnostukseen, tarpeelliset vesien suojelutoimenpiteet ja pienartian tekeminen on mahdollista ja alue ei saa laajentua, mikä nyt on joskus semmoinen hieman tulkinnanvarainen asia, niin kuin moni muukin tietenkin näissä, kun säädöksiä luetaan ja tulkitaan tai katsotaan, niin aina siellä on hieman niitä tulkinnanvaraisia alueita. Tässä nyt on kuitenkin lähdetty siitä, että sen olemassa olevan vanhan ojaverkoston ulkopuolelle ei saisi enää ojia tulla. Enintään se noin puolisarkan leveyttä voi uusi täydennysoja olla sen vanhan ojaverkoston laitimmaisen ojan ulkopuolella. Sellaista linjausta on käytetty ja katsottu, että silloin alue ei vielä laajene. Hankkeen oltava taloudellisesti tarkoituksenmukainen, tehtävä hyvän ammattikäytännön mukaisesti. Eli tässä nyt sitten joudutaan miettimään tosiaan sitä tarpeellisuutta, onko vesitalous kunnossa vai vaatiiko sen kunnostaminen ojien avaamisen vai pysyykö se kunnossa muutoinkin. Tietenkin hakku on aina semmoinen toimenpide, joka vaikuttaa kahtakin kautta siihen asiaan. Puumäärä vähenee ja toisaalta on aika vaikea toimia niin, ettei ojien yli jouduttaisi ajamaan, jolloin se ojaverkosto kyllä kärsii ja tukkeentuu. Täällä on pieni epäloogisuus sitten verrattuna tuohon, tai kuinka päin se nyt sanoo, missä se epäloogisuus on, mutta täällä kuitenkin kasvupaikkavaatimus on pykälää huonompi, eli kuivaa kangasta vastaava suo vielä voi kelvata suometsähoitohankkeeseen, kun siellä lannoituspuolella se oli pykälää parempi, eli puolukkaturve, kuivahkoa kangasta vastaava turvemaa. Ja ojituksen jälkeen kasvun on pitänyt elpyä ja sitten taantunut tämän kun vesitalous ei enää ole kunnossa. Vesien suojelu on pakollinen, ojitusilmoitus tulee vesilaista. Ja näissä hankkeissahan on mukana aina elyn lausunto. Se ei sinänsä ole täysin sitova, mutta kyllä lähtökohta on kuitenkin se, että elyn huomiot tulee ottaa siinä toimenpiteessä huomioon. Aika usein ne koskee esimerkiksi sitä, että jos ollaan pohjavesialueella,
ojitusalue ulottuu pohjavesialueelle, niin aika usein siitä tulee elyltä huomiota, että se pitäisi pohjavesi huomioida ja ojia ei pitäisi avata tai ei ainakaan ojaa syvyyttä saa lisätä siitä, mitä se on joskus ollut. Parhaita käytössä olevia kustannuksiltaan kohtuullisia menetelmiä ja rakenteita tulee käyttää tässä vesien suojelussa. Mitä nekin sitten milloinkin ovat, tietenkin on aika paljon kiinni siitä, että minkälaisesta alueesta, minkä kokoisesta alueesta, minkälainen topografia siellä on, niin vaihtelee kaikkia hyviä menetelmiä, pintavalutuskenttiä tai vastaavia ei ollenkaan voida aina käyttää, vettä ei saada pois alueelta, jos sellaisia tehdään ja suunnitellaan. Ja tosiaan 2 hehtaaria tai 5 hehtaaria ja tuki sitten sen mukaan. Ja 5 hehtaaria tai enemmän yhtenäinen alue tuki 60%. En malta olla tähän sanomatta, että minä aina ihmettelen näitä yli 50% tukia. Onko se enää tuki vai onko kyseessä itse asiassa valtiohanke, johon maanomistaja laittaa oman pienemmän osuutensa. Mutta näin se tänä päivänä kuitenkin on, että 60% tuki täällä on. Kehitysluokkaa 4 ei hyväksytä, sama kuin siellä tuhkalannoituspuolella, että katsotaan, että useimmiten ei ole varmasti tarvettakaan, että pohjavesin pinta pysyy riittävän alhaalla ja muutenkin siinä sitten enempikin se seuraava toimenpide, mitä mietitään, on uudistaminen. Ei enää ehkä ole järkevää miettiä ojien avaamista. Tänään on puhuttu tuosta jatkuvasta kasvatuksesta, taikka jatkuva peitteellisyys. Markku Saarisen esitys oli oikein hyvä. Siihenkin, senkin termin alle sopii hyvin erinäköisiä metsiä, eri lailla käsiteltäviä, kasvatettavia metsiä. Miten näihin sitten sopii kunnostusojitus tai Suometsien hoitohanke? Rahoitetaanko sitä vai eikö rahoiteta? Tämä on asia, josta me ollaan Metsäkeskuksessa keskusteltu, mutta meillä ei vielä ole selkeää linjausta siihen asiaan. Lähtökohta kai on, että jos tämmöistä jatkuvapeitteellisyyttä halutaan turvemaiden metsissä harjoittaa, niin yksi asia, mikä siinä voitetaan, on se, että ojaverkosto pysyisi tai vesitalous pysyisi kunnossa ilman, että ojaverkostoa tarvitsee avata. Mutta toisaalta tuli noista kuvista mieleen ainakin se, että jos mennään tämmöiseen kaistalehakkuuseen, kaistaleen keskellä, pohjaveden pinta nousee hyvin lähelle pintaan, niin vaatiiko se siihen ojaan sitten kuitenkin? Nämä ovat asioita, joita joudutaan Metsäkeskuksessakin vielä pohtimaan, varmaankin yhdessä Lukenkin kanssa, että miten tämä rahoitus taipuu näihin kohteisiin, jossa tuommoista jatkuvaa peitteellisyyttä tavoitellaan. Ja uudistushakkuun osalta sen verran, että meillä on tällä hetkellä sellainen linjaus, että jos tehdään uudistushakkuu, niin me hyväksytään tämän perusojaverkoston noin 270 metriä kunnostaminen sen hakkuun jälkeen. Sekin on sillä lailla hieman haasteellinen kysymys, että uudistamisvelvoitteeseenhan kuuluu vesitalouden järjestely ja myöskin maanpinnan paljastaminen, jos se on tarpeen, niin kuin pykälissä lukee, ja milloin se sitten on tarpeen, on toinen asia. Kun tuo vanha ojaverkosto 270 metriä avataan, niin siinä tietenkin aika lähellä on sitten se, että siinä samalla myöskin tehdään näitä uudistamisvelvoitteeseen liittyviä töitä, mutta toistaiseksi on lähdetty siitä, että tuon verran metrejä kuitenkin sinne aukollekin saa kaivaa ja se hyväksytään. Tästä viimeisestä ajattelin, että joku saattaa kysyä tästä tulevasta kannustinjärjestelmästä, joka siis tulee voimaan 24 vuoden alussa tai mahdollisesti jo aikaisemminkin. Olen ymmärtänyt niin, että tämä nyt Kemeralle myönnettävä 3 vuoden jatkoaika käytetään kaikki, jos tarvitaan, mutta jos uudet säädökset valmistuu ja ne EU:ssa hyväksytään, ja pystytään uusi kannustinjärjestelmä ottamaan käyttöön aiemmin, niin se otetaan käyttöön aiemmin. Sisällöstä en osaa sanoa juuri mitään. Työryhmä jättää esityksensä vuoden loppuun mennessä.
Metsäkeskukseltakin siellä toki edustusta on ollut. Aki Hostikka ei ehkä tässä varsinaisessa työryhmässä, mutta muutoin kyllä hän tietää asiasta enemmän kuin minä. Mutta siltä kuitenkin näyttää, että suurimmat muutokset verrattuna nykyisiin säädöksiin tulevat nimenomaan tänne Suometsän hoitohankkeisiin. Mitä toimenpiteitä jatkossa rahoitetaan? Luultavasti kyllä jotain, mutta onko niin, että ihan tätä ojien kaivua ei enää tueta, vaan tuetaan vaan suunnittelua useamman tilan tarpeita palvelevien vesiensuojelurakenteiden tekemistä ja tämän kaltaisia asioita, niin aika näyttää. Mitään ei ole vielä tosiaan päätetty. Ja sitten on tämä joutoalueiden metsitystuki, mutta siitä nyt on syytä muistaa, että se ei ole Kemeraa. Tulee nyt vuoden alussa kuitenkin voimaan myöskin 3-vuotinen laki. Se on osa tätä hallituksen ilmasto-ohjelmaa, ilmastopoliittisia toimenpiteitä, joilla pyritään vaikuttamaan tähän maankäyttösektorin päästöihin. Kallista metsää, mutta toivottavasti sillä jotakin myöskin sitten tullaan saavuttamaan. Kiitoksia. Minulla ei tästä kysymyksestä tähän asiaan enempää. Kiitoksia, Ari. Ja sitten mennään noihin kysymyksiin. Täällä on yksi. Onkohan siellä kysymys? Täällä on yksi kysymys ainakin Arille. Joutoalueiden metsitystuki, osa ilmasto-ohjelmaa. Koskeeko tuki vain yksityismetsiä kautta alueita vai saako myös yhteiset tukea, kunnat esimerkiksi? Jaa. Esityksen olen monta kertaa lukenut, toivottavasti muistan oikein, mutta käsittääkseni tämä on niin kuin Kemeräkin, että tuen saajat ovat samaa. Huutakoon joku, jos tietää paremmin. Minun muistini on huono ulkomuistini, mutta näin muistelisin, että tuen saajat ovat samat kuin Kemerassa. Ok. Kiitoksia ja kiitoksia hyvistä esityksistä. Ja nyt katsotaan vielä näitä kysymyksiä, mitä on tullut tässä matkan varrella. Mä oon poiminut tuolta vähän, mihinkä ei ole vielä vastattu, niin kelataan tuonne takaisinpäin. Ja olisiko tämä Pentille nyt sitten, ja muutkin toki saa vastata, asiantuntijat sieltä. Tämä on tämmöinen vähän pitkä kysymys. Turvemaiden osalla pelkät kuutiot ja hehtaarit eivät riitä. Miten tiedotetaan turvemaiden metsien, tai miten tiedostetaan turvemaiden metsien kokonaismerkitys? Millainen taloudellinen kokonaisuus, kantorahatulot, työllistyminen, verotulot, palveluiden ostoon käytetyt metsärahat esimerkiksi maakuntatasolla? Tatu voi vastata tähän, niin tämä oli erinomainen kysymys ja Metsäkeskushan on nyt laskenut näitä maakunnittain näitä metsätalouden vaikutuksia, mutta niitä ei ole tehty erikseen näihin Suometsiin, niin kirjoitin tämän asian ylös ja vien meillä eteenpäin, että olisi kyllä todella hyvä saada tämä tieto, varsinkin näiden Suometsien kannalta, että koko metsätaloudesta meillä on tämä tieto täällä maakuntien metsäsivustolla julkaistu, mutta ei Suometsien osalta erikseen, että tämä oli erittäin hyvä palaute ja viedään tätä eteenpäin. Sitten on kysymyksiä, joihin on jo asiantuntijat vastannutkin tuolla chatissa kirjoittamalla, mutta tämmöinen kysymys. Toimisiko uudelleen soistaminen? Tämä menee ehkä Markulle. Eli toimisiko uudelleen soistaminen? Siemenpuu kaistalle hakkuu, ojia ei avata, rahkasammal valtaa pinnat, taimettuu männyllä, taimia alkaa kuolla. Avataan ojia varovasti ja 2-3 vaiheessa. Nuori metsä nousee, ei kunnostusojitustarvetta. Olisiko pohjaveden tason säätely helpompaa näin? Ja vielä jatkuu sitten kysymys edelleen lähinnä varpoturvekankaiden osalta, joilla raakahumusongelmana taimettumiselle ja aktiivinen uudistaminen liian kallista. Tämmöinen aika pitkä kysymys, mutta onko Markku tähän? Onko Markku jotakin? Olin kuuluuko?
Joo, kuuluu. Olin kirjoittamassakin Petrille vastausta, mutta ehkä näin suusanallisesti paremmin, niin ne joitain kokeita, mutta mitä mulla itselläni on tässä menneinä vuosina, niin tämmöisestä vedenpinnan nousun vaikutuksesta taimettumiseen, niin joo, tämä pitää paikkaansa tämä Petrin esittämä ajattelu, varsinkin silloin, kun meillä on tämmöinen raakahumuskerrostuma ja muokkaamaton pinta, niin aika korkeallekin voidaan nostaa vesipinnan taso sillä, että se edesauttaa sitä sirkkataimien syntymistä, siemenen itämistä ja sirkkataimien kehittymistä, ja tämä taimettuminen parantuu sillä vesipinnan tason nostamisella. Ja sitten tietysti joskus myöhemmin niin täytyy sitä laskea, jotta nämä taimet pääsee siellä kasvamaan, mutta sellaista niin pitkäaikaista seurantaa ei valitettavasti ole, että mä osaisin sanoa, minkälaisella aikataululla pitäisi sitten niin kuin rytmittää tämmöinen kunnostusojitus myöhemmin. Mutta se edellyttää tosiaan sitä, että se pitää se vesipinta sitten taas saada siellä laskemaan, ettei ne ala kärsiä liikaa ne taimet. Tuosta ympäristövaikutuksista täytyy tuohon vielä lisätä, että näillä karuilla varpoturvekankaalla se kasvihuonekaasu asia niin keskittyy ennen kaikkea sitten metaaniin, että näähän ei kovin suuria hiilidioksidilähteitä nämä varpoturvekankaat ole syvällekään pohjavesitasolla, mutta sitten kun vesipintaa lähdetään nostaa kovin korkealle tällä tavalla, niin metaaniahan sieltä tulee, mutta sitä ei oikein vielä tiedetä. Niitä tutkimuksia on käynnissä, että miten karumpien soiden vesipinnan tason nousu sitten vaikuttaa esimerkiksi avohakkuun tai siemenpuualoilla, niin sitten tähän metaanipäästöihin. Se on sellainen kysymysmerkki, että tämä Petrin esittämä menettelytapa niin toimisi noille kyllä, mutta sitten kysymykseksi jää, että kuinka suuria metaanipäästöjä ne tuottaa, jos kovin ylös nousee se vesipinta. Selvä. Sitten olisi tämmöinen kysymys, onko tietoa, miten puunostajat suhtautuu mahdolliseen eri-ikäisrakenteisiin metsiköiden osuuden lisääntymiseen? Jatkuvassa kasvatuksessa kuitupuuta tulee ilmeisesti vähemmän kuin jaksollisessa kasvatuksessa. Mitä teollisuus on mieltä? Kukas vastaisi? Ei varmaan ainakaan tutkimustietoa taida tästä aiheesta löytyy. Ei varmaan tutkimustietoa ole, jotenkin ihan vaan omaan kokemukseen, niin vähäisistä puukaupoista, missä on ollut jotenkin mukana, niin on se, että aika vaihteleva on suhtautuminen ja se näkyy tarjotussa kantohinnassa sitten, että joka on niin kuin ostaja on kiinnostunut, niin se tarjoaa sitten kelvollisen hinnan. Eikä se näytä riippuvan siitä, että onko kyseessä joku paikallinen saha vai isompi integraatti. Että en osaa sanoa sitten, että onko niin kuin tehty tietoisia päätöksiä siitä vai mistä tämä johtuu. Sanotaan, että joidenkin jonkun integraatin kohdalla niin selvästi on enemmän kiinnostusta kuin toisella. Tämä on tämmöinen yksittäisiin havaintoihin liittyvä. Ok. Sitten on tämmöinen, onko tuulenkaatoriskit suuremmassa jatkuvassa kasvatuksessa? Ainakin kaatuvat puut ovat pääasiassa tukkipuita, niin jatkaako Pentti vielä tähän? Joo. Onhan se iso riski kuuselle varsinkin, että kerroin niistä ronskin harventamisen kokeista, niin niissä parilla kuusikolla tuli tietenkin aika paljon tuhoja jo sitten. Ihanne tapaushan on se, että ne isot jätettävät puut ei olisi kuusia, vaan mäntyjä tai jossain tapauksessa ehkä koivujakin. Sitä kannattaa. Tietysti siinä on se puoli sitten, että siemen, kun halutaan kuusen siementä, niin sinne pitäisi jättää niitä isoja kuusia siksi, että ne on kuitenkin siemen tuotoltaan ihan toista luokkaa kuin pienet kuuset. Kyllä tämä vaikea,
oikea pulma on. Mutta että sitten tietenkin sen hakkuun suunnittelulla voi olla jotain merkitystä, että jossain, no juuri se suometsäkohde, josta kerroin, niin siinä jätettiin selkeästi taimikkoa vastaan semmoinen 20 metriä leveä vyöhyke, jota ei hakattu, joka on varmasti suojannut tuota tuulelta. Ja siellä suometsässä niin kuin kokemuksena se on ollut se, että tuuli on lähinnä katkonut semmoisia hoikkia kuusia, ei niinkään kaatanut juuri ne, joka on oli yllätys. Joo, kiitos vastauksesta. Ja tässä näyttääkin olevan että olit kirjoitellutkin tuohon jo vastausta. Ja täällä on muihinkin kysymyksiin sitten kirjoitettu jo vastausta. Se ei taida nyt enää olla semmoista kysymystä, mihinkä ei olisi joko suullisesti tai kirjallisesti vastattu. Onko vielä jollakin ihan uutta kysymystä? Vielä ehtii kysyä, jos tulee kysyttävää mieleen. Täällä on kommentti, jotta 1928 metsänparannuslaki luotiin aikanaan yksityismetsiä varten, ja sitten on ollut tästä hintaryhmästä keskustelua, mutta niin. Joo, ole hyvä, Tatu. Tatu, täällä mä voisin Risto Lauhaselle vielä vastata, kun oli tästä, no Risto kysynyt näistä hankekokonaisuuksista, että miten vanhan metsäkeskuslain aikana oleviin hankkeisiin päästään, niin tämä on nykyään niin toimijalähtöisesti lähtee nämä, että se tiedetään toki, että on vaikea saada kannattavaksi näitä isoja hankkeita, mutta tavallaan se pyörii nyt nämä hankkeet täysin niin toimijalähtöisesti liiketalousperusteilta, eli sieltä kautta kaivataan niitä ratkaisuja tänne tulemaan, että siinä on liiketoimintamahdollisuuden kehittelemistä, ja siinähän paljon eri toimijoita nykyään tekeekin näitä hankkeita, että se on liiketaloudellinen kysymys nykyään. Näin. Sitten vielä joku kirjoittaa kysymystä. Odotetaan tämä vielä. Sieltä kiitettiin ja todettiin, että näin asia on nykyään. Mutta hyvä, meillä rupeaa olemaan aika melkein käytetty, ja meillä on ollut hyvä seminaari tässä, ja haluan kiittää kaikkia asiantuntijoita ja yleisöä aktiivisesta osallistumisesta, ja toivottavasti saitte eväitä kotiin vietäväksi tästä seminaarista. Sitten ihan lopuksi haluan vielä toivottaa kaikille oikein hyvää joulun aikaa. Kiitoksia, tilaisuus on päättynyt.